Niin, se on hyvä kysymys. Enää me ei pärjätä menneisyyden johtamismalleilla ja organisoitumistavoilla. Eihän me käytetä enää 80-luvun ATK-takaan, minkä takia me johdettaisiin niin kuin me on ennen johdettu. Joo, ja nykypäivänä niin kaksi niin kuin ihan keskeistä muutosta, murrosta on kuitenkin tullut työelämään. Yksi olisi varmaan se, että me on ymmärretty sisäisen motivaation tärkeys. Ennen ajateltiin, että ihmisiä motivoidaan ulkoa, se on keppi ja porkkana. Mutta tänä päivänä niin kuin ymmärretään se, että siellä voisi olla intohimoa työssä, halua tehdä sitä työtä hyvin ja sitä hyödynnetään. Ja toinen on sitten se, että miten tämä on vaikuttanut johtajuuteen. Me on tehty pieniä kokeiluja, eli harjoiteltu sitä jaettua johtajuutta. Ja esimerkiksi mietitty tapoja organisoida sitä asiakastyötä entistä järkevämmillä tavoilla. Harjoiteltu hybridityön tekemistä ja erilaisia uudenlaisia tiedonkulun tapoja, etenkin nyt korona-aikana, kun jolloin on voitu tehdä töitä samoissa tiloissa. Joo, ja käytännössä on näkynyt nämä niin kuin tuotokset ja tällaiset hyödyt siinä, että nämä arjen kokeilut niin esimerkiksi kirjastossa tai sitten tällaisessa kahvilassa, joka on toiminut tällaisen työpajatoiminnan kautta, niin siellä tämä henkilöstö on ottanut ja halunneet ottaa enemmän vastuuta, itse muokanneet sitä työtä niin, että se on itse asiassa asiakkaille sujuvampaa ja heille sujuvampaa, että ovat ottaneet siinä enemmän vastuuta. Nämä on ollut niitä niin kuin arjen pieniä kokeiluja. Me tehdään tiivistä yhteistyötä Kevan ja KT-kuntatyönantajien kanssa ja TSR eli työsuojelurahaston tuella niin tehdään tämmöinen viestintätuote, joka koostuu erilaisista tilaisuuksista, webinaareista ja sitten tämmöisestä e-kirjasta, johon kootaan näitä keskeisiä oppeja ja oivalluksia kaikkien hyödynnettäväksi. Joo, ja tätä kautta on tarkoitus, että tämän hankkeen tuotokset tulee Suomeen koko kuntasektorille, miksei laajemminkin yhteiskuntaan, mutta ne on sitten vapaasti saatavilla, kun tämä hanke on valmis ja sieltä löytyy periaatteita, malleja ja sitten esimerkkejä, ja meillä on tosi paljon aineistoa sieltä henkilöstöltä kerättynä, niin varmasti toivotaan, että heidän äänensä tulee siihen materiaaliin myös mukaan. Tervehdys kaikille ja lämpimästi tervetuloa kartuttamaan ymmärrystä kuntatyön murroksesta, muuttuvasta johtajuudesta ja uusista organisoitumisen muodoista. Tänään puhutaan siis ihmisen kokoisesta itseohjautuvuudesta. Minä olen Marja Hintikka ja minulla on ilo ja kunnia toimia tämän kiinnostavan parituntisen luotsina. Itseohjautuvuus, sehän on yksi kiinnostavimmista ja puhuttavimmista työelämän ilmiöistä tällä hetkellä ja linkittyy suoraan johtajuuden ja koko työkulttuurin murrokseen. Ja nämä uudet itseohjautuvuuden muodot, ne vaikuttaa meistä kaikkiin myös yksilötasolla ja ollaan siis monella tapaa uuden äärellä, kun puhutaan itseohjautuvuudesta ja yhteisöohjautuvuudesta. Ja totta kai, kun katsotaan vallitsevaa maailmantilannetta, niin ihan meistä jokainen on päivittäin uuden äärellä. Ja siksi mä toivonkin, että tältä päivältä teille kaikille tulisi uusia ajatuksia ja jokainen saisi ainakin yhden sellaisen oivalluksen, joka auttaa teitä työelämässä ja arjessa. Ja hienoa olla tänään täällä Järvenpäässä. Järvenpää todellakin on tulevaisuuteen katsova ja kokeilunhaluinen kaupunki. Sitä todistaa myöskin tämä Kevan osarahoittama monimuotoinen itseohjautuvuushanke, jonka päätösseminaari tämä siis on. Ja tänään kuullaan tärkeitä viestejä tuolta kentältä, miten tämä hanke on toteutunut ja työntekijöiden mielissä onnistunut. Ja sen lisäksi meillä on huikeita asiantuntijapuheenvuoroja Kevasta, Tampereen yliopistosta sekä Työterveyslaitokselta. Ja mikä parasta, kaikille teille on tarjolla täysin maksutta upea tästä aiheesta julkaistu e-kirja. Sen voi ladata itselleen vaikka nyt saman tien. Tuolla chatissa näkyy linkki ja osoitteessa järvenpää.fi/itseohjautuvuus löytyy tuo e-kirja. Ja minä toivon ja me kaikki toivomme, että kaikki lataatte sen itsellenne. Se on aivan loistava. Siellä on paljon käytännön vinkkejä siitä, että mitä se itseohjautuvuus ja yhteisohjautuvuus voisi siellä teidän organisaatiossa olla. Ja tänään jaetaan siis kokemuksia, kuullaan puheenvuoroja ja jotta me pystyttäisiin luomaan niitä uusia ajatuksia, niin täällä meidän kaikki keskustelijat ja asiantuntijat toivoo, että te osallistutte myöskin näihin keskusteluihin. Eli tuossa kuvan laidalla näette chatin, sinne voi heittää mitä vaan kommentteja, kysymyksiä, havaintoja ja nyt toivon, että
ei turhaa sensuuria, itsekritiikkiä, vaan jos teille tulee mitä vaan mieleen, niin heittäkää pöytään. Meidän keskustelijat on siitä hyvin kiitollisia. Ja testataan pikkasen tuota meidän chattia nyt. Mä heitän ennen meidän avauspuheenvuoroa sinne sanapilveen teille kysymyksen. Eli miten ajankohtaista itseohjautuvuus on sinun organisaatiossasi tällä hetkellä? Niin vastatkaa, jos nyt ei yhdellä sanalla, niin napakoilla lauseilla sinne, niin katsotaan, että mitä ajatuksia näin lähtökohtaisesti tämä aihe teissä resonoi ja herättää. Mutta nyt kutsutaan paikalle meidän avauspuheenvuoron pitäjä. Tervetuloa Järvenpään kaupunginjohtaja Olli Naukkarinen. Raikuvat aplodit. Kiitoksia. Kiitoksia omasta puolestani järjestäjille. Tässä avauspuheenvuorossa niin en mene tähän itseohjautuvuuden sisältöön tai Järvenpäässä kutsumme ehkä enemmän sitä tämmöistä yhteisohjautuvuudeksi, mutta muutamia ajatuksia kokosin siitä, että mitä tämä tämmöisellä julkisella sektorilla tai kunnassa tarkoittaa. Kunnassahan meillä on professioita, joiden pitäisi käytännössä olla todella itseohjautuvia aivan niin kuin selkeästi ihan juridisen määritelmän kuin sitten työnkuvan kautta. Jos ajatellaan vaikka opettajia, opettajan autonomiaa opettaa, lääkäriä, lääkärin vastuuta ja toisaalta vapautta, tai vaikkapa rakennusvalvojaa. Mun on vaikea kuvitella ammatteja, jossa se profession harjoittamisen vapaus olisi säädelty niin vapaaksi kuin monessa muussa. Siinä ei lähijohtajalla tai esihenkilöllä hirvittävän paljon siihen ammatilliseen sisältöön voi mennä. Ja kunnan pitäisi sen takia musta lähtökohtaisesti tämän itseohjautuvuuden periaatteiden mukaan pystyä paljonkin toimimaan, mutta sitten kun tullaan tähän yhteisöohjautuvuuteen, niin se mikä yksilölle antaa vapauksia regulaatiossa, niin se kahlitsee voimakkaasti tätä toimintaympäristöä. Meillä on Järvenpäässä yhtenä meidän arvoista tällä hetkellä meidän strategiassa rohkeus. Ja väitän, että rohkeus löytyy tosi monen muunkin julkisorganisaation tai yksityisen organisaation arvoista. Ja haluan esittää tähän sellaisen kysymyksen, että kun julkinen hallinto haluaa arvokseen nostaa rohkeuden, luulen, että se jossain ministeriössäkin saattaa olla arvona, niin miksi meidän kaikki lainsäädäntö, hallintosäännöt, ohjesäännöt ja regulaatiot lähtee siitä, että jokaiseen asiaan löydetään syyllinen, jos jotain menee pieleen. Se on vaan kätketty kätevästi. Sitä syyllistä kutsutaan vastuuhenkilöksi tai vastuunalaiseksi johtajaksi niin kuin farmasian puolella tai viranhaltijaksi, joka tekee sen. Regulaatio ja allekirjoituksen voima ovat sellaisia asioita, jotka säätelee tätä meidän toimintaympäristöä. Ja ne aiheuttaa hyvin mielenkiintoisia tilanteita, jos peilaan sitä tähän yhteisöohjautuvuuteen. Pohdiskelin kerran tällaista, että minkälainen voisi olla yhteisöohjautuva tai itseohjautuva päiväkoti. Sehän on ihanteellinen, semmoinen päiväkotisolu, jossa on muutama ihminen, he harjoittavat laadukasta varhaiskasvatusta, ei he tarvitse hirveästi siihen päivän aikana ketään sotkemaan, mutta sitten teetin tuossa hallinnon puolen johtoryhmällä sellaisen harjoituksen, että mitä kaikkea yksittäisen päiväkodin työntekijän täytyy tehdä, minne hänen pitää ottaa yhteyttä, jos päiväkodista hajoaa puolapuut ja hän haluaa uudet puolapuut. Siellä tuli esiin hankintayksikkö, talousyksikkö, muutama muu ja kauhea määrä sääntöjä, joita tarvitaan siihen. Tässä kohtaa yksityisen sektorin ihmiset ja tämmöiset markkinaliberaalit henkilöt syystäkin esittävät kritiikin siitä, että julkinen sektori on täynnä byrokratiaa ja miksi se pitää tehdä niin vaikeaksi. No se onkin hyvä kysymys. Jokainen meistä oikeastaan varmaan haluaisi, että ne puolapuut vaan ostettaisiin, mutta sitten kun niitä puolapuita tai vastaavia asioita ostetaan riittävästi, niin tulee
vastaa laki julkisista hankinnoista, laki kunnallisesta viranhaltijasta ja niin edelleen, että vaikka kunta oman hallintosääntönsä puitteissa mahdollistaisi tämän, niin lainsäädännössä alkaa olla kohtia, jotka eivät mahdollista asioita. Pakko ottaa vielä toinen esimerkki. Meillä on semmoinen tapa, että Järvenpäässä 90 vuotta täyttäville kaupunkilaisille ostetaan kukkia. Siitä tulee valtavasti hyvää palautetta, kun on kohta täytyy varmaan ikärajaa tässä suhteessa nostaa, kun väestö ikääntyy, kimppuja menee niin paljon. Kukkia ostetaan myös, kun joku jää eläkkeelle tai joku menee naimisiin työyhteisöstä tai jotain muuta. Ja sitten tulee se päivä, kun joku tajuaa tarkastuksessa tai muussa, että hetkinen, 4 vuodessa meidän kukkahankinnat ylittävät hankintalain rajat. Ja itse ohjauduppa siinä sitten. Olisi voinut ajatella, että olisi ihan kätevää, että työyhteisössä joku sopii, että mä haen ne kukat ja pistän ne seuraavaan johonkin laskuun ja sitten se maksetaan ja asia on siinä, mutta eipä se käykään. On kilpailutettava kukkahankinnat ja tämän jälkeen suurinta syntiä on se, että menee ostamaan ne jostakin muusta kukkakaupasta kuin siitä, jonka pitäisi kaikkien tiedossa olla, koska se on laitettu intranettiin, että meillä on nyt kukkien puitetoimittaja täällä. Tässä vaan konkreettisena esimerkkinä, mä en millään tavalla väheksy tätä, hankinnat ja muut tekee tärkeää työtä, kun he varmistavat sen, että kaupunki toimii hankintalain mukaisesti vaikkapa tässä asiassa. Herätän vaan sen kysymyksen, että onko tämä työmarkkinoille tuleva nuori sukupolvi tai se, joka haluaa ehkä toiminnanvapauksia ja miettiä, koskee se sitten työaikasäädöksiä, hankintaa tai vastuuta. Että ovatko he oikeasti enää valmiita tähän? Ollaanko me menty vähän liian pitkälle tässä säädöksessä? Pitäisikö vähän löysätä pipoa sellaisissa asioissa, jotka ei lopulta ole aivan strategisen ratkaisevia julkisten varojen käytön suhteen? Olen aika varma, että suurin osa mun kollegoista toivottaisi hyvin tervetulleeksi tällaiset pienet piirteet. Eli jos itseohjautuvuutta tai yhteisöohjautuvuutta halutaan julkisessa organisaatiossa edistää, niin ensin pitäisi toimintasääntö, sitten hallintosääntö ja väitän, että jokunen kokoelma yleisiä erillislakejakin vääntää sellaiseen muotoon, että ne vähän paremmin tunnistaa sellaista pientä kollektiivista vastuuta ja vapautta. Sillä niin kauan, kun tämä regulaatio lähtee siitä, että jonkun allekirjoituksen voimalla vastataan tästä toiminnasta, niin kauan sen henkilön täytyy olla selvillä todella monista yksityiskohdista, jotka vähän huonosti sopii siihen ajatukseen, että päättäkää niin kuin parhaaksi näette. Ja tätä taustaa vasten, kun esimerkiksi Perttu saattaa tässä seminaarissa sanoa, että pomot on pahasta ja kustannuserä ja miten hän provokatiivisesti toteaa, niin olen välillä miettinyt, että ehkä kuntasektorilla ne lähijohtajat ja pomot on siitä hyviä, että ne yrittää pitää sen byrokratian loitolla, jotta ne ihmiset, jotka on tullut pitämään huolta lapsista tai laatimaan asemakaavoja tai myöntämään rakennuslupia tai tuottamaan kulttuuriesityksiä, saa keskittyä siihen, mitä varten heidät on palkattu. Me usein hukutetaan meidän ammattilaiset täysin sekundäärisiin työtehtäviin, ja aikuiset ihmiset osaa vapaa-ajallaan hoitaa näitä asioita, varata lomamatkoja ja vuokrata asuntoja niin kuin, ja tehdä ties mitä, mutta kun he tulevat julkiseen hallintoon töihin, niin heitä estetään tekemästä se. Ja mietin joskus sitä, että kun vaikkapa päiväkodin johtaja hoitaa ja hänelle on sitä, niin hän pitää ansiokkaasti sen byrokratian pois sieltä lastenhoitajien ajasta ja varhaiskasvattajien ajasta, mutta olisiko tämä päiväkodin johtaja sitten lopulta kuntalaiselle hyödyllisempi, jos hän sen muutaman tunnin käyttäisi vaikka lapsen sylissä pitämiseen tai ehkä ylimääräisiin varhaiskasvatussuunnitelmaan liittyviin keskusteluihin. Eli ehkä se lopputeesini tähän alkuun on se, että jos nämä meidän ammattilaiset, joita meillä on julkisen hallintoon kertynyt, sinne on tulossa valtava työvoimapula,
vapautettaisiin tästä hallinnosta ja annettaisiin heidän ratkoon näitä päivittäisiä asioita vaan parhaaksi näkemällään tavalla mahdollisimman nopeasti, niin ehkä se olisi paras ratkaisu. Mutta regulaation on taivuttava tähän. Ja tässä kohtaa aina sanotaan, että ei se voi taipua, mutta yksi finanssiryhmä on tämän tehnyt ja finanssisektorillakin se regulaatio on varsin voimakasta, eli en pidä sitä mahdottomana. Jos tämmöinen itseohjautuvuus, yhteisohjautuvuus johtamistapana julkisissa organisaatioissa yleistyy, meidän on seuraavaksi käytävä keskustelua regulaatiosta. Kiitoksia. Kiitos Olli. Viisaita sanoja. Hei, kerroit tuossa, että Järvenpään kaupungin yksi arvoista on rohkeus. Niin miten toteutat sitä omassa arjessasi kaupunginjohtajan työssä? Miten haastat itseäsi rohkeuteen? No, kyllä meillä aika paljon on sellaisia, että kun joku kysyy, että onko tätä jossain tehty, niin usein johtoryhmässä saattaa olla sellainen tilanne, että vastaus on, että ei, mutta mitä sitten? Mahtavaa! Toi kuulostaa juuri täydelliseltä. No mitä sitten, jos puhutaan, rakastin siis tätä, että 90-vuotiaille kaupunkilaisille annetaan kukkakimppu tällaisena hyvän mielen ohjelmien tekijänä, niin toi on just sitä, mitä pitääkin tehdä. Mutta jos puhutaan itseohjautuvuudesta, niin miten paljon sitä vaaditaan sinulta? No, kerron semmoisen pienen salaisuuden, että kun tässä asemassa, niin voisi kuvitella, että valtavat toimintavapaudet ja muut, mutta mä väitän, että meillä on jokaisella opettajalla enemmän toimintavapauksia kuin tässä, että mitä enemmän tulee siihen vastuuseen siitä, niin sitä enemmän joutuu huomioimaan asioita ja on sillä tavalla kahlittuna, mutta toki joskus on mahdollisuus sitten vaikuttaa asioihin huomattavastikin. No tuolla kommentoitte chatissa, että Olli on asian ytimessä, eli tästä puheenvuorostasi pidettiin. Ja tuossa aika voimakkaasti haastoit myös lainsäätäjiä ja puhuit tästä hallintosäännöstä. Kaipaat sinne muutosta? Joo, hallintosäännöthän tulee ihan kuntien omilla päätöksillä, mutta se lakiosasto, niin ne ei tee pahuuttaa niitä säädöksiä, eikä Kuntaliitto tee pahuuttaa mallihallintosääntöön tiettyjä asioita, vaan ne tulee valtavasta kokoelmasta muuta regulaatiota. Ja siinä ollaan mun mielestä menty vähän liian pitkälle, että tämä törmäys on ilmiselvä, mikä tässä on. Ja jos ajatellaan, kuinka pitkään työelämässä on tunnettu sellainen käsite kuin tiimi, niin tiimi ei kuitenkaan koskaan vastaa, vaan yksilö vastaa. Kyllä, ja toi mitä Olli sanoi tuosta, että me niin kuin yksilöinä omassa arjessamme kotona osataan tehdä vaikka mitä ja selvittää ja varata reissu Balille ja viidakkoon, mutta onko se sama ketteryys läsnä sitten työelämässä? Se oli mielestäni erittäin hyvä havainnollistava kysymys. Hyvä. Ja sitten täällä myös sanoivat teidän kuulijat ja katsojat, että erittäin ajankohtaista on itse- ja yhteisohjautuvuus. Kiitoksia Olli Naukkarinen, että kiitoksia. Ehdit. Mä tiedän, että sä oot tosi kiireinen. Voimia tähän viikkoon. Kiitoksia. Kiitos. Se oli kiva käydä. Moi moi. Moi moi. Täällä myös kommentoitte, että erittäin ajankohtaista on tällä hetkellä itse- ja yhteisöohjautuvuuden käsittely teidän organisaatiossa. Se on kaiken perusta. Yhteisö- ja itseohjautuvuus on joka päiväistä. Kysymys onkin enemmän sen näkyväksi tekemisestä, eli juuri tätä samaa teemaa, mitä Ollikin tuossa puheenvuoroissaan esille toi. Hyvin ajankohtaista, paljon valmennusta asiasta ja kokeiluja, kuulostaa hyvältä. Aina kun mahdollista, mutta ei kuitenkaan itse päämäärä, vaan keino. Hei, kiitos näistä hyvistä kommenteista. Laittakaa niitä lisää myös tämän seuraavan puheenvuoron aikana, koska nyt me lähdetään ruotimaan tätä kuuluisaa e-kirjaa, jonka toivomme tietenkin teidän kaikkien lataavan tuolta Järvenpään nettisivuilta. Se linkki näkyy siinä chatissa reunalla, eli järvenpää.fi ilman ääpisteitä kautta itseohjautuvuus. Ihmisen kokoinen itseohjautuvuus, pieni kirja muuttuvasta johtajuudesta ja uusista organisoitumisen tavoista on tämä kirja nimeltään. Se sisältää tosi paljon hyvin käytännönläheisiä vinkkejä siihen, että miten se
itse- ja yhteisöohjautuvuus voisi juuri teidän organisaatiossanne mahdollisesti lähteä rullaamaan eteenpäin. Ja ihan mahtavaa, että saadaan tänään kuulla itse kirjan tekijöiltä, että mistä tässä kaikessa oikein on kyse. Tervetuloa Renaissance Consultingin organisaatiokonsultti, dosentti Perttu Salovaara ja Järvenpään kaupungin HR-kehittämispäällikkö Kati Toikka. Kiitoksia Marja ja kiitoksia Ollille tuosta puhuttelevasta avauspuheenvuorosta. Me on kerätty jutella Olli kanssa muutaman kerran näistä teemoista, mutta hän on ollut niin kuin aina asiassa mukana, tukenut tätä. Teillä on strategiassa Järvenpäässä mainittu strategiakartasta, mutta se miten Olli nyt puhui tästä ja nämä esimerkit ja muuten, niin tämä oli mun mielestä kyllä loistava itse asiassa. Siis todella hyvä. Oli kyllä asian ytimessä, niin kuin joku siellä kommentoi. Juuri näin. Mutta hei, tänään me vietetään nyt tämän meidän monimuotoinen itseohjautuvuushankkeen päätösseminaaria ja samalla puhutaan vähän meidän päättyvän hankkeen keskeisistä opeista ja oivalluksista. Ja ollaan tosiaan muuttuvan johtajuuden ja uusien organisoitumisen tapojen äärellä ja ehkä tämä alkuun tämän maailman muutokseen niin tämmöinen omakohtainen tarina. Ajeltiin tuossa mun pienen poikani kanssa kotiin eräänä päivänä ja takapenkiltä kuului tällainen, että äiti, tiedätkö, mä haluaisin isona olla kuningas? Ja mä kysyin, että no Otso, okei, että kerro vähän lisää, että miksi sä haluaisit olla kuningas? Ja Otso sanoi mulle, että no kun mä olisin kuningas, niin mä voisin palvella kaikkia, koska kuningas ei voi olla laiska. Ja tämä on mun mielestä sellainen ihana jotenkin ajatus siitä, että miten niin kun käsitykset johtajuudesta ja kuninkaan olemisesta muuttuu, jos 5-vuotias ajattelee, että kuningas on se, joka saa palvella kaikkia. Ja musta se on aika hyvä aasinsilta tähän meidänkin teemaan, että miten se johtajuus muuttuu. Ei minun nuoruudessani noin. Mutta joo, lähdetään liikkeelle tosiaan tämän meidän hankkeen kautta ja meillä on ollut käynnissä 2019 vuodesta asti tällainen monimuotoinen itseohjautuvuushanke ja meillä on ollut 3 erilaista pilottiyksikköä siinä mukana. Järvenpään yhteiskoulu, osaamis- ja työllisyyspalvelut ja kaupunginkirjasto, josta kaikista kuullaan tänään käytännön esimerkkejä ja kokemuksia. Nämä yksiköt on tehnyt uraauurtavaa kuntatyötä ja ollaan heistä ihan tosi ylpeitä ja on mahtavaa, että päästään tänään kuulemaan heitä lisää. Tämä on tosiaan meidän työnantajakuvan ja strategian näkökulmasta keskeinen hanke. Joo, ja Järvenpäähän on tässä muutenkin ollut siis edelläkävijä, että teillä oli sote-puoli jo teki tätä ja Keusote jatkaa sitä linjaa, niin nämä itse- ja yhteisöohjautuvuuden tällaiset uuden tyyppiset kokeilut hallinnossa, miten päästäisiin niistä siiloista jotenkin joustavampaan yhteistyöhön, niin nämähän on teillä, tämä ei ole suinkaan ensimmäinen kokeilu, mutta tässä oli nyt hyvin erityyppinen kokeilu kuin aikaisemmin. Kyllä, ja siitä me kerrotaan teille tänään lisää. Ollaan tuossa tammikuussa julkaistu tämän hankkeen myötä niin e-kirja, josta Marja jo tuossa mainitsikin, ja kirjan nimi on tosiaan Ihmisen kokoinen itseohjautuvuus, ja tosi mukavasti ollaan saatu teitä lukijoita tämän kirjan äärelle jo, eli nyt tällä hetkellä sellainen noin 1200 lukijaa ja reilu 9000 lukukertaa tässä 2 kuukauden aikana, niin tosi mukavaa, että on herättänyt runsaasti kiinnostusta, ja sieltä tosiaan löytyy näitä meidän pilottiyksiköiden keskeisiä oppia ja jäsennystä siitä, että miten tämmöiset kuntasektorin organisaatiot voi lähteä omalta osaltaan liikkeelle, kun halutaan kehittää näitä uudenlaisia malleja. Joo, ja tämä kirja on tarkoitettu, niin kuin Marjo tuossa mainitsi, niin opiksi ja hyödyksi iloksi, ei pelkästään kuntasektorille, toki se on niin kuin kirjoitettu Järvenpään näkökulmasta ja siinä mielessä niin kuin soveltuu kuntasektorille hyvin, mutta että ihan selkeästi yksityisellä puolella, järjestöissä tai missä muualla, niin ihan samoja periaatteita voi käyttää, ettei se siihen rajoitu, mutta se on siellä ilmaiseksi saatavilla, niin käykää tutustumassa, kun siltä tuntuu. Kyllä. Ja käytettiin tässä tosiaan tämmöistä niin kuin työsuojelurahaston tukea. Saatiin tukea siihen, että saadaan tehty tämmöinen viestintätuotekokonaisuus. Ja tuossa dialla näkyy toi osoite, mistä löydätte materiaalia. Siellä on muutakin kuin tämä e-kirja. Siellä on podcastia ja blogeja ja pieniä videoklippejä. Ja, tai sitten yhden nähdäkin tuossa ennen kuin tämä seminaari alkoi, niin yhden niistä. Mutta käykää ihmeessä tutustumassa ja hyödyntäkää vapaasti. On tosi tärkeää, että nämä tällaiset niin kun uudenlaiset lähestymistavat, niin pääsee niin kun kokeiluun myös muualla. Joo, mutta mennäänkö sisältöön? Me kerrottiin jo silloin 2 kuukautta sitten, kun tämä ilmestyi, niin kertoo jotain, mutta niille, jotka ei silloin ollut läsnä tai ei ole vielä tutustunut, niin tässä nyt on sisällysluettelo.
Ja se nyt ei ole tietenkään välttämättä mikään maailman mielenkiintoisin tapa aloittaa, mutta tässä on tämä luku 2, millaisia teemoja olemme löytäneet, niin tähän me on nyt sitten yritetty kiteyttää niitä oppeja ja oivalluksia, oikeastaan niin kuin keskeisiä teemoja ja ilmiöitä, mitä ainakin tässä kuntapuolella, kun tätä kehittämistä tehtiin, niin mitkä tuli vastaan. Alkaen vaikka sieltä poimii vaikka tällaisen ihmiskuvan, niin toden totta voisi ajatella, että ihmiskuva on sellainen asia, että ei me sitä arjessa kohdata. Onko tämä vähän niin kuin turhan korkealentoinen teema? Ei ole. Jos mitään ei muutu ajattelussa, jos ei tapahdu niin kuin pieni mielen vallankumous, niin ei nämä asiat ei ala niin kuin oikein tapahtumaan. Että siihen pitää ihan oikeasti ruveta ajattelemaan näistä asioista pikkusen eri lailla. Mistä asioista? No johtamisesta, yhteistyöstä, vastuusta. Vähän niin kuin Olli mainitsi. Niin kaikkea ei tarvitse millään tavalla muuttaa, mutta jotain pitää ajattelussa muuttaa. Ja sen takia esimerkiksi se on tämän tyyppinenkin teema. Kyllä. Ja tosiaan meillä on tosi paljon niin kuin tämmöisiä uskomuksia, jotka on ikään kuin totuuksia, joiden mukaan organisaatiot järjestää yhteistyön. Ja se, mistä me ollaan tietysti hirveän iloisia, että me ollaan pystytty vähän niin kuin näitä myyttejä ehkä murtaa ja romuttaakin, että onko just näin, että jos meillä on hirveästi säädeltyä, niin eikö meillä ole mitään liikkumavaraa, eikö me voida tehdä jotain asioita eri tavalla. Ja kyllä me on huomattu, että me voidaan. Et itse asiassa aika paljon on kysymys siitä niin kuin, yhteisön siitä vuorovaikutuskyvykkyydestä ja yhdessä ajattelusta, ja eihän meillä niin kuin mikään laki kiellä hyvää johtamiskäyttäytymistä ja hyvää yhteistä tekemistä. Ei sitä kielletä missään. Eli se, että me saadaan niin kuin parvielyllä asioita ratkaistua tai jotenkin niin kuin luotua uusia luovia ratkaisuja, niin ei sitä mikään säätely estä, jos ei me anneta sen sitä estää. Just näin. Ja tämäkin Ollikin siihen jo tuossa oikeastaan vähän viittasi, mutta tällainen niin kuin tämä teema 5, rakenteiden on palveltava työn tarkoitusta. Niin tällä hetkellä valitettavasti hierarkiat usein palvelee hierarkian tarkoitusperiä ja sitä, että työ on jaoteltu tietynlainen, palvelee niin kuin johtamista. Ja sitä, että se on niin kuin johdolle ja sille, joka organisoi sen, se on niille helppoa. Mutta tässähän puhutaan tästä, että ollaan siirtymässä tällaista hallintolähtöisestä mallista asiakaslähtöiseen malliin. Niin tämähän on myöskin organisaatioteoria on ihan perusperiaate, että rakenteet palvelee sitä työtä ja tehtävää, ja rakenteiden ja niiden yhteistoiminnan tapojen pitää muovautua siihen ympäristöön, missä nämä ihmiset ja toimii ja tekee sitä työtään. Hmm. Että ei toisinpäin. Ja nythän se usein, siis me tarvitaan ihan varmasti, nythän me ei olla siis purkamassa kaikkia hierarkioita, varmasti niitä tarvitaan. Hierarkiassa tarvitaan myöskin pomoja, muuten se ei ole hierarkia, mutta toden totta, niin kuin sanoit Kati, niin eihän missään ei ole määritelty niin kuin laissa tai hallintosäännössä, miten ihmisten yhteistyö pitäisi muodostaa. Ja siihen on niin kuin oikeasti täysvapaus. Sehän on ollut tosi mielenkiintoinen havainto tässä. Juuri näin. Ja ehkä tähän nyt sitten kytkeytyy tuo ykkösteema, että johtajuus muuttuu yksilölajista enemmän joukkuepeliksi. Että aika usein tosiaan ajatellaan, että itsehoitavuudessa puhutaan ihan puhtaasti vain yksilöiden kyvykkyyksistä tai ominaisuuksista, kun itse asiassa kysymyksessä on niin kuin vuorovaikutuksen ja ryhmän ilmiöstä, jossa niin kuin yhdessä kannatellaan sitä johtajuutta. Ja tämä on ollut myös meillä tosi mielenkiintoinen löydös siellä arjessa, että miten niin kuin pienillä asioilla, osallistavalla otteella rohkaistaan ihmisiä kokeiluihin tekemään yhdessä, ottamaan sitä vastuuta step by step. Mm-hmm. Mennäänkö eteenpäin? Tuossa on tässä on nyt tuossa oikealla puolella nämä materiaalit, ja me jaetaan kaikille, jotka on ilmoittautunut, ja mielellään muillekin, niin tuosta löytyy sitten näitä yksiköiden tarinoita. Mutta toden totta nämä samat teemat, ehkä tuohon johtajuuteen vielä tämä, että kun sitten usein ajatellaan, että hei, me tarvitaan tietyn tyyppisiä rooleja, että esimiehille, että kuka sitten antaa palautetta, miten tavoitteet, miten tehdään päätöksiä. Meillähän on siis, Järvenpää tietysti kokeilee näitä nyt näissä yksiköissä, mutta meillähän on olemassa kymmeniä, niin kuin satoja organisaatioita meillä ja maailmalla, jotka tekee samaa juttua, ja ne pystyy pääosin toimimaan, jos niin halutaan, niin ilman niin kuin työnjohtoa, mutta sitten pitää olla selvillä, että miten me tehdään nämä ja hoidetaan nämä tilanteet, vaikka hankalat tilanteet, että on konfliktinhallintaprosesseja, ja jotka kaikki tietää, että miten tämä menee, jolloin ne voi hoitaa. Se on vähän niin kuin pelin pelisäännöt, vähän niin kuin monopolia voidaan pelata ilman pomoa.
Just näin, kun kaikki tietää ne säännöt, niin. Miten sitä pelataan. Ja sitten vielä ehkä hienointa se, että kun kaikki pääsee myös rakentamaan niitä sääntöjä, että minkälainen peli tämä olisi. Eli niin, että sitä ei tavallaan niin kuin laiteta valmiina ylhäältä päin, että olkaapa itseohjautuvia, tässä on teille keinot, vaan lähdetäänkin enemmän tällaisesta niin kuin henkilöstölähtöisestä, mikä mitäkin toimintaympäristöä niin kuin houkuttelee, minkälaista se asiakastyö on, mitä siellä kannattaisi tehdä eri tavalla, missä ne pullonkaulat on, niin näitä me on lähdetty tutkimaan ja kuullaan sitten kohta lisää yksiköiden esimerkkejä. Joo, ja tässä just, että joka yksikkö sitten loppujen lopuksi eri lailla kirjasto, koulu, osaamis- ja työllisyyspalvelut, niin sekin oli, että me valittiin tälle nimeksi monimuotoinen itseohjautuvuus, kun oli vähän sellainen oletus, että ne varmaan toteuttaa sitä vähän eri lailla. Ja tämä on tietysti myöskin loppujen lopuksi ollut meille oppi, että toden totta, ne toteuttaa näitä asioita niin eri lailla, että kuka tahansa näitä lähtee kokeilemaan, niin muistaa aina se, että ei ole yhtä mallia tai säädöstöä tai tapaa tehdä tätä, vaan se pitää sen henkilöstön kanssa lähteä toteuttaa. On tiettyjä periaatteita ja sitä niin kuin visioa, että ehkä tämän suuntaisesti. Mutta käytännössä ne voi toteutua hyvin eri tavoin. Kyllä. Ja yksi noista meidän kuudesta yläteemasta onkin suuntavaisto, eli tavallaan ei tarvita sitä jotain tyyppiä, joka sanoo, että tonne, jos me kaikki opitaan kehittämään sitä meidän suuntavaistoa, että mihin toimintaympäristö on muuttumassa, mitä maailmalla tapahtuu. Kaikki on havainnoivia, aktiivisia, keskustelevia. Me yhdessä määritetään sitä suuntaa, ja se on myös sellainen keskeinen työkalu, että vaan kommunikoimalla asioista niitä voidaan muuttaa. Et niitä ei voi muuttaa ilman sitä yhteistä vuoropuheluyhteistä ajattelua. Joo, tässä yksi sellainen keskeinen periaate, mikä tässä on näissä niin kuin uusissa organisoituminen tavoissa, ja siis organisoituminenhan tarkoittaa ihmisten yhteistyön järjestämistä yhteisten päämäärien hyväksi. Et ei mitään sen kummallisempaa, mutta näissä uusissa organisoitumisen tavoissa niin on ollut mielenkiintoista se, että usein ajatellaan, että nyt tulee niin kuin joku muutosmyrsky ja nyt tulee iso niin kuin mustasta valkoiseksi ja näin. Ja tuossa kuvassa on tietysti tavallaan niin kuin hierarkia ja verkosto. Mutta se, mitä tapahtuu tällä hetkellä jo nyt, on, että hierarkian sisällä on aina verkosto, joka käytännössä toteuttaa ne palvelut ja tuottaa riippumatta rajoista. Ja me yritetään aina, niin kuin ihmiset tekee aina parhaansa siellä, ja käytännössä se toimii nyt jo verkostona. Ja tämähän on ollut mielenkiintoinen havainto sekä täällä että sitten sekä yksityisellä puolella, oli se ministeriöt tai muuta, niin sama pätee siellä, että työ tehdään verkostoissa. Ja tämän epävirallisen organisaation verkoston hyödyntäminen siinä, kun lähdetään rakentamaan näitä yhteisöohjautuvia malleja, niin tarkoittaa sitä, että just tämä, mikä tuossa on tuo ensimmäinen, että kuntahierarkia ei estä verkostomaista yhteistyötä. Että niin kuin sun kanssa, Kati, silloin todettiin, että meinasi kirjan nimeksi tulla, että joku tällainen kuin verkostomaisuus hierarkian sisällä tai rinnalla. Ja tästä on kyse. Meidän ei tarvitse hajottaa sitä hierarkiaa. Se on, niin kuin Olli sanoi, tämä regulaatio, niin toden totta, se on siellä olemassa. Meidän pitää tehdä sille pitkäjänteelle jotain, mutta kun me ei olla tekemässä nyt just niin paljon kuin me ehkä haluttaisikin niin vallankumousta, vaan mielenvallankumousta, niin me voidaan tehdä näitä toimintatapoja tuoda sinne sisälle jo nyt. Joo, se isoin muutos on ehkä siinä niin kuin mielikuvissa, että miten organisaatiot voi toimia, että uskalletaan kyseenalaistaa niitä totuttuja, kankeita toimintatapoja, ja jos huomataan, että jossain on joku pullonkaula, tieto ei kuule, yhteistyö ei suju, niin muutetaan sitä ilman, että tarvii tehdä mitään niin kuin hillitöntä vallankumousta, vaan tehdään asioita toisin, kokeillaan. Ja nämä kokeilut on ollut niin kuin sillä lailla ytimessä, että on kokeiltu erilaisia arkisia tapoja, millä saadaan hommat sujumaan paremmin, ja tosiaan me voidaan tehdä paljon asioita, ehkä sanotaan lohdutuksen sanana, että jos tuntuu, että no emme voida tehdä mitään, kun meillä on näitä ja näitä ja näitä rajoitteita, niin tehdään siitä huolimatta. Se onnistuu kyllä. Niin, kyllä tämä se ohje Vincentiltä tuttu, että helpompi pyytää, miten se menikään, helpompi pyytää anteeksi kuin saada lupaa tai näin, niin siitä vaan. Kyllä joo, mutta hyvä. Niin, ja vertailun vuoksi siis, Olli puhui regulaatiosta, ja nyt pitää huomata, että okei, Järvenpää on niin kuin tietyllä tapaa jossain mielessä niin kuin edelläkävijä näissä, mutta näitä tapahtuu koko ajan. Tämä on itse asiassa keskustelu tämä hallintolähtöisestä asiakaslähtöiseksi, ja se mitä me on täällä tehty on sen ikään kuin sen asiakaslähtöisen tai jonkun tämän toisen tyyppisen organisoitumisen pilotointi käytännössä, eli me joskus käytetään tällaista termiä operationalisoida, eli tehdä se niin kuin oikeasti sellaiseksi tapahtuu arjessa, koska sitten me voidaan niin kuin näitä hallintomalleja ihmetellä ja muuta, mutta miten se tapahtuu arjessa? Ja mä olin viime viikolla tällaisessa yhdessä webinaarissa, jossa käytiin muun muassa näitä uusia hyvinvointialueita läpi, ja tämä oli Satasoten
Kalvo, ja ihan samantyyppisiä kuvia käytti kuin me. Tämä oli mullekin niin kuin sinällään uutta, että ajattelee näin, mutta siellä esimerkiksi kun ne järjestää sosiaali- ja terveyspalveluita jatkossa, ne puhuu elämänkaaresta, joka tarkoittaa nyt käytännössä sitä tällainen tiimimalli siinä, että kun sinne tulee asiakas, hänellä on joku asia, ettei sitä ruveta pompottelemaan niin kuin asiantuntijat toiselle tai että se ei saa sitä palvelua ja joutuu soittaa eri paikkaan ja muuta, vaan siellä on suoraan moniammatillinen tiimi, joka kerralla kun hän ottaa yhteyttä, ohjaa oikeaan paikkaan, katsoo, ettei se putoo väliin. Ja tämä tällainen häiriökysyntä, josta puhutaan, että häiriökysyntää syntyy esimerkiksi siten, että se asiakas, sama asiakas saman vaivan takia joutuu ottaa moneen eri instanssiin yhteyttä, tai sitten siellä sisällä ne rupeaa niin kuin säätää ja pompottelee sitä toisilleen, taas tulee kysyntää hirveä määrä, mutta oikeasti ei ole kyseessä kuin yksi asia, niin tällä tiimimallilla, että ne ottaa heti siitä koppia, niin he pääsee hoitaa tätä, ja tässä oli ihan niin kuin nämä samat kuvat suunnilleen, mitä me käytetään, että hierarkia, niin kuin näin se on ollut, mutta oikeasti käytännössä sitä hoidetaan verkostossa sitä asiaa ja sitten toimitaan tällaisina soluina tai tiimeinä ja näin sen isomman organisaation puitteissa. Niin tämä oli vaan tosi kuvaava siitä, että tämä on tietysti tässä kohtaa, niin he katsoo sitä vielä isompaa kokonaisuutta, vielä vähän ylempää, mutta tämä on juuri sitä, miten me on niin kuin lähdetty katsomaan, että miten tämä sitten tehdään käytännössä, temppuja, miten se tehdään. Kyllä, ja tästä tulee mieleen, että kuntasektorillakin tämmöinen projektimaailma on yleistynyt, että on jotain projekteja ja hankkeita, joille sitten valtuutetaan moniammatillinen asiantuntijatiimi rakentamaan ratkaisuja jonkun asian kuntoon saattamiseksi, ja niille myönnetään budjetit ja resurssit ja ohjausmekanismit ja muut. Niitäkin tehdään koko ajan. Vaikka ne on tilapäisiä, niin ne on kuitenkin jo uuden tyyppistä organisoitumista tämmöisellä niin kuin perinteisellä toimialalla, mitä mekin edustetaan. Itsekin teen pääsääntöisesti projekteissa hommia ja todella laajoissa verkostoissa. Ja tämä on just se, mistä me on puhuttu sitten tässä kehittämisestä, tästä voimavarakeskeisestä kehittämisestä, että itse asiassa näitä voimavaroja ja toimintatapoja on jo olemassa sisällä. Niihin kannattaisi tutustua ja löytää niitä. Että ei taas ole niinku muutos joku hirveä mustasta valkoiseen, vaan itse asiassa sitä on jo siellä. Ruvetaanpa tukemaan niitä, tekemään näkyväksi. Jos kerrotaan vähän siitä, että miten me on toimittu tässä hankkeen aikana, kun on ollut korona-arkea ja kaikkea, niin on lähdetty aina siitä, että mikä on nyt mahdollista tässä ympäristössä ja näissä palveluissa, mitä tuotetaan, ja lähdetty sillain niin kuin voimavarakeskeisellä otteella liikkeelle. Kerrotaan siitä kohta vielä vähän lisää, mutta ehkä tässä välissä siitä, että miten me on mielletty tämän niin kuin hankkeen aikana se johtajuuden muutos, jos mietitään, että tuommoinen perinteinen johtajuus on niin, että se valta on keskittynyt yhdelle henkilölle ja sitten tuolla toisessa äärilaidassa on, että se valta onkin siellä hajautettuna yhteisöllä, niin minkälainen se muutosmatka siinä on, niin ollaan vähän mallinnettu sitä, että miten niin kuin perinteisestä vuorovaikutuksesta ja johtamiskäyttäytymistä mennään tavallaan siitä valmentavasta otteesta kohti tuonne yhteisöohjautuvuuden johtamista, niin ehkä se on niin kuin se isoin asia siinä, että jos sellainen perinteinen johtajuus määrittelee ne ongelmat ja vähän ehkä hakee korkeintaan sparrausta, että oletteko te samaa mieltä tai onko teiltä kysyttävää tähän tai tuleeko jotain mieleen. Nyt se yhteisöohjautuva johtajuus sitten kysyykin, että hei, mitkä ne on ne ongelmat ja haasteet, mitä me pitäisi olla ratkomassa, että tehdäänkö me oikeita asioita. Ja se porukka pääsee määrittämään sitä yhteistä tekemistä ja suuntaa. Ja silloin se ajattelu lähtee ihan erilaan liikkeelle kuin se, että tarjolla on joku valmiiksi pureskeltu asia ja kysytään vaan, mitä sitä tykkäätte. Ja tämä on niinku semmoinen ensimmäinen muutos, mitä pystytään tosi hyvin olemassa olevissa rakenteissa muuttamaan. Tämä on tämä johtamiskäyttäytymisen ja vuorovaikutuksen laatu. Ja tässäkin, niin tämähän on oppimisprosessi, että Hakasen Jari, joka tuossa myöhemmin pääsee kanssa ääneen, niin hyvin totesi, että itse- ja yhteisöohjautuvuus, tämä on niin oppimista. Ja tämä kuvastaa, tämä kuviokin sitä oppimista, että jos me ollaan sellaisessa aika perinteisessä johtamisen mallissa ja maailmassa, niin sieltä sitten tällaiseen yhteisöohjautuvuuteen, että okei, tehkää nyt sitten itse, niin ei se silleen toimi. Että siinä syntyy johtamistyhjiö kylläkin ja tällainen heitteillejätön tunne. Tässä pitää mennä askel askeleen, että sekä sen työnjohdon, että sitten porukan pitää opetella toimimaan yhdessä toisin. Et on erilaiset odotukset, jossa me tullaan niin kuin lähemmäs toisiamme. Ja Kyllä, mutta se on semmoista asteittaista tekemistä aika monella varmaan. Teillä, jotka olette siellä linjoilla, niin olette havainneet ehkä samantyyppistä, että ei voi muuttaa kaikkea kerralla, vaan
vaan niin kuin siinä arjessa täytyy tehdä niitä sellaisia pieniä muutoksia, millä pikkuhiljaa henkilöstön osallisuus ja omistajuus asioille kasvaa. Et se ei tapahdu yhdessä yössä, eikä käskemällä, eikä pelottelemalla, eikä millään muullakaan perinteiseen managerialismiin liittyvillä teoilla. Niin, tämä vitsi, käsky, itse ohjautukaa. Juuri näin. Joo. Ja mutta sitten muistaa, että se sisältö ja prosessi on nyt sit kuitenkin myös kaksi eri asiaa. Tämä yhteisohjautuva malli, sen tietty ideaali, missä määrin se toteutuu, se on niin kuin yksi asia. Toinen on sitten tämä prosessi, miten tehdään. Et moni jää siihen jumiin, että okei, me haluttaisiin tätä, ja sitten ne jää jumiin siihen, että tämä prosessi ei meinaa toimi, niin eihän tämä malli toimi. No siitähän ei ole kyse. Ja oikeastaan kyllä tässä melkein niin kuin suurempi haaste on nämä uuden tyyppiset niin kuin kehittämisen tavat, joita me tässä alkaen antropologeista ja muista niin otettiin mukaan tähän. Niin se on melkein suurempi asia tai vaikeampi joskus hahmottaa kuin se, että mikä tämä ideaali on. Kyllä, mutta me ollaan tosiaan tehty nyt vähän semmoista niinku pilotointia tällaisten uudenlaisten muutosmenetelmien kehittämiseksi. Ja ajatuksena on ollut, että lähdetään tekemään tämmöistä niinku bottom-up-johtamista, että otetaankin sieltä se henkilöstö tosi aktiivisesti määrittämään sitä, että mitä ollaan tekemässä ja miksi. Ja lähdetään henkilöstön voimavaroista ja vahvasta osallisuudesta liikkeelle. Ja ihan siitä, että yhdessä määritellään, että mikä täällä on sellaista, mitä tarvii muuttaa, että ei rikota ehjää. Ja lähdetään niinku antamaan niille asioille merkityksiä, että mekin ollaan noissa meidän työpajoissa, mitä on käyty tässä hankkeen aikana, niin ihan lähdetty siitä, että mitä teille tulee mieleen sanoista itseohjautuvuus tai yhteisohjautuvuus, ja porukka yhdessä määrittää sitä, että mitä se tässä meidän toimintaympäristössä tarkoittaa. Ja sitten on lähdetty siitä, että okei, että tällä toimialalla tai tässä yksikössä on tämän tyyppistä toimintaa, mitä just täällä kannattaa kehittää. Et ei voi olla niin, että me tuodaan kolmeen erilaiseen pilottiyksikköön joku valmis, tehkää tämä, niin sitten teistä tulee näin, vaan että lähdetään sieltä sisältä päin ja bottom-up-tyyppisesti. Ja tämä on nyt ehkä sitten sellaista, mitä muutkin organisaatiot voi lähteä hyödyntämään siinä kehittämistyössä, koska just niin kuin Perttu sanoi, että niin kuin tavallaan pahimmillaan huono prosessi syö hyvän sisällön aamupalaksi. Eli se niin kuin muutosprosessin tekeminen on ihan älyttömän tärkeää silloin, kun halutaan aidosti, että henkilöstö on aktiivisena toimijana mukana. Ja se on ollut tosi hienoa, että me ollaan saatu tässä niin kuin tämän Kevan osarahoittaman hankkeen aikana aikaa mallintaa sitä muutoksen tekemistä ja hakea niitä sellaisia henkilöstölähtöisiä muutoksen tekemisen tapoja. Arjen kokeiluita, sitä, että asiat uudistuu vaiheittain pikkuhiljaa, ja sitten vielä se, että visualisoidaan, että no miltä tämä uudenlainen todellisuus nyt sitten näyttäisi, eli minkälaisia niin kuin outcomeja sieltä tulee, kun ajatellaan uusiksi, tehdään kokeiluja, opitaan niistä. Mutta toi on hirmu tärkeä, minkä sanoit, että jos kolme pilottiyksikköä, että no lähdetäänpäs nyt samalla mallilla menemään. No tämä olisi se perinteinen perusajatus, että no miten me toimitaan, otetaan pilottiyksiköitä ja lähdetään, meillä on nyt malli, niin lähdetään kokeilemaan sitä, mutta entäs jos ei lähdettäisikään? Jos ei lähdetä, se tarkoittaa niille, jotka pohtii tätä miten puolta, sitä prosessia ja sitä muutosmatkaa, niin se tarkoittaa niille hyvin erilaista roolia. Se rooli ei olekaan enää se, että me voidaan kopioida jokin jostakin tonne. Varmasti oppeja, ja näihin meilläkin oli tässä ajatus, ei päästy ihan aina siihen koronan takia, että ne olisi päässyt jakamaan oppeja keskenään nämä yksiköt niin paljon, mutta se tarkoittaa niin kuin, kyllä se tarkoittaa vähän enemmän panostusta siihen, että ei voida tehdä vaan niin, että nyt koulutetaan teille tämä ja tuo kaikille sama ja sillä se menee. Kyllä. Ei oikein mene. Ja ehkä sitten korona-ajan yksi tuoma hyöty on ollut se, että kun me ei voitu esimerkiksi laittaa porukkaa eri työympäristöihin havainnoimaan niin kuin koronaturvallisuuden takia toinen toisiaan, mutta sitten tiedettiin, että joissain palveluissa kuitenkin ollaan suht tiiviisti tai ei tiiviisti, mutta ollaan niin kuin samassa yksikössä töissä joka tapauksessa, niin lähdettiinkin sitten kehittämään tämmöistä antropologimallia, ja tänään meillä on sitten haastateltavana meidän antropologeja, jotka kertoo siitä käytännön työstä, mitä se on, mutta se ajatus siinä oli se, että kun perinteisesti muutoshankkeisiin saadaan rekrytoida tämmöisiä muutosagentteja, jotka ikään kuin vie ilosanomaa ja vähän niin kuin siinä sivussa hivuttaa sitä uutta ajattelua, niin antropologit lähtee ihan toiselta vaan liikkeelle, että he lähteekin niin kuin havainnoimaan sitä, mikä siellä ympäristössä jo toimii ja mitä piirteitä siellä on sellaisia, mitkä kertoo siitä muutoksesta, mitkä on niitä pieniä hiljaisia signaaleja tai pieniä muutosaskeleita, jotka vie jotenkin sitä kulttuuria eteenpäin. Ja me saatiin tosi rikasta aineistoa, josta tämä kirjakin sitten on pitkälti rakentunut, että me saatiin erilaisten kyselyjen ja haastattelujen ja muiden tämän tyyppisten niin kuin havainnointiaineistojen kautta ymmärrystä siitä, että mitä se muutoksen tekeminen oikeasti on silloin, kun se on henkilöstölähtöistä. Joo, ja koko tämä kirjan runko oikeastaan, että antropologi on tietenkin tässä kohtaa aika juhlava sana,
me järjestettiin niille pieni koulutus, mutta kyllä ne toimi hyvin omaehtoisesti sitten ja oma-aloitteisesti. Mutta käytännössä tarkkailivat omaa työkulttuuriaan, sitä omaa työyhteisöään, ja kirjan runkokin muodostui siitä heidän havainnoista, kun eihän me ei päästy sinne nyt, ja joka oli varmaan hyvä. Niin ne kertoi siellä eri tavoin, jotkut oli tehnyt kyselyä, joku oli ottanut valokuvia, jotkut kirjoitti niitä havainnoista ja näin, niin sieltä me kerättiin koko tämä 6 teemaa ja siihen 3 alaotsikkoa jokaiseen, ikään kuin nämä 18 ilmiötä, jotta ne saatiin esille. Ne tuli sieltä pääosin näistä arjen havainnoista. Tietysti me oltiin niin kuin havainnoitu ja kuultu jotain muutenkin, mutta sieltä tuli se suurin osa, tämä niin kuin koko kirjan ja oppimisen runko melkein kuitenkin. Juuri näin. Ja ehkä just se, että se mitä me ollaan huomattu, niin tämmöinen itse- ja yhteisöohjautuvuuden kehittäminen, niin paitsi luo myös niin kuin vaatii sellaista uudenlaista sanastoa. Et jos mietitään niin kuin semmoista perinteistä johtamissanastoa, että siellä on strategiaa ja taktiikkaa ja kaikkea tällaista, aika sotaterminologiaa, mikä tietysti tänä päivänä kuulostaa aika puistattavalta, niin mitä jos siellä puhutaankin huolenpidosta ja välittämisestä ja keskinäisestä vastuusta ja suuntavaistosta ja sellaisista ihan erilaisista. Ne herättää niin kuin ihmisiä ihan erilaisia tunteita, kun haetaan sitä uudenlaista niin kuin kielellistä todellisuutta. Ja sitä nyt löytyy tuolta meidän kirjasta, jos et ole vielä päässyt tutustumaan, niin kannattaa tutustua. Ja se on niin kuin tosi tärkeää miettiä, että minkälaista keskustelua me itse kutsutaan paikalle ja minkälaista puhetta me luodaan, minkälaisia merkityksiä me annetaan. Juuri näin, me tarvitaan oikeasti uudenlaista sanastoa, uudenlaista visualisointia sille, että mikä on organisaatio näytä. Sitten jos sulle näytetään organisaatiokaavio, sellainen perinteinen, niin kyllä jäät jumiin niihin laatikoihin ja tavalliseen johtamisjärjestelmään tai perinteiseen. Niin kyllä ja kuka tarvitaan. Raportoi kellekin. Joo, joo. Ja eikö se ole hauskaa? Siellä on sitten nimiähän, sieltä löytyy myös ihmisten nimi, johtajien nimiä. Totta. Joo. Just näin. Mutta hei, joo, olisiko tämä meidän osuus pitkälti kyllä tässä? Katsotaan sitten vielä myöhemmin, mitä chatin kautta löytyy mahdollisesti meille. Niin Ja tosiaan chatin kautta, niin kun saatte kysymyksiä meille, niin otetaan tuohon paneeliin ja myöhemminkin. Hei, tästä oli yksi kysymys teille, johon voisi heti heittää ehkä vastauksen. Kiitos innostavasta puheenvuorosta. Että miten työyhteisölle on hyvä viestiä ajatuksesta kohti itseohjautuvuutta, jotta ei tule tunnetta vastuun lisäämisestä ja yksin jättämisestä? Jos siellä on nyt joku kirevilkka jo rientämässä puhumaan vaikka alaisilleen, niin heittäkää pienet vinkit. Tämä on se kritiikki, jota mekin olemme esittäneet termiä itseohjautuvuus suuntaan. Eli se oli tuossa kysymyksessä nyt niin kuin implisiittisesti sisällä, että onko tämä nyt sitten sellainen työelämäilmiö, jossa ihmiset tekee niinku yhä itsenäisemmin, niitä vaaditaan yhä enemmän ja sitten niiden pitää hoitaa vielä pomojen hommat. Tämän kritiikin sen takia mäkin kirjoitin sen kirjan. Tämän meidän e-kirjan pohjalla on juuri tämä implisiittinen kritiikki, että meidän mielestä se itseohjautuvuustermi on pikkusen harhaanjohtava. Sen takia me puhuttaisiin yhteisohjautuvuudesta. Ja siinä ei ole siis se ajatus, että joku joutuu taas niinku yhä enemmän selkänahastaan kaivamaan tätä. Haluatko sä siitä viestintäpuolista? Tämä oli niin kuin tämä, että itse asiassa siinä oli tuollainen tausta-ajatus sisällä tuossa kysymyksessä. Niin. Joo, älyttömän hyvä kysymys. Ja, esimerkiksi semmoinen toimintapa voi toimia, että jos olette samassa fyysisessä työpajassa tai vaikka virtuaalityöpajassa, niin kerätkää merkityksiä tämän asian ympäriltä, vaikka postit lapuille tai virtuaaliseinälle. Mitä ihmisellä nousee mieleen tällaista asiasta? Eli ennen kuin lähdet kertomaan, mitä ollaan tekemässä, niin lähdetkin kysymään. Ja sieltä sä saat ihan mielettömästi apua siihen sun omaan niin kuin ymmärrykseen, että mitä tässä meidän kollektiivisessa tajunnassa on tällä hetkellä liikkeellä, ja tehkää sitä näkyväksi sitä erilaista ajattelua, ja koittakaa löytää sitä sellaista niin kuin, synkronointia sieltä, että hei, minkälaisia samanlaisia havaintoja tulee, ja ei ole olemassa niin kuin yhtä totuutta tai oikeaa tai väärää, kun se on aika kontekstisidonnaista, että minkälainen se teidän vastaus on, mutta lähde mieluummin tutkimaan kuin myymään, sitä suosittelemme lämpimästi. Tuo on juuri hyvä, että tiedetään, mitä ne ajattelee, ja sitä kautta päästään ehkä siihen mielikuvan nostoon. Itse asiassa meidän pitää nostaa jotenkin etukäteen, ei yrittää myydä, mutta yrittää miettiä, että mitä työelämässä tapahtuu, mitä meidän kaverit ja kollegat tekee, minkälaisissa firmoissa ne on töissä, mitä siellä tapahtuu, ja nostaa sen koko porukan tavallaan niin kuin mielikuva, että ne itse nostavat sitä mielikuvaa hyvästä toiminnasta. Koska jos meidän mielikuva hyvästä toiminnasta on riittävän alhainen, niin huonokin toiminta on ihan riittävän hyvää. Mutta siis tämäkin on jännä ajatus, että mielikuvaa pitää nostaa siitä hyvästä toiminnasta. Ja tavallaan tämä niin sanottu viestintä, niin
ei ehkä kertoa heti, että tehkää näin. Todellakaan, sitähän se ei just tarkoita. Ja juuri toi, että jos on ajatus johtajana vaikka, että mun pitää myydä tämä nyt työyhteisö, niin pois siitä, mieluummin tutkitaan asiaa yhdessä. Joo. Tämä on tosi hyvä tämmöinen mental image prosessista tähän. Se on myös johtajuuteen liittyvä mielikuvan nosto. Hei, kiitoksia Katja ja Perttu. He ovat siis myöhemmin vielä mukana paneelikeskustelussa. Otetaan sitten lisää kysymyksiä. Aivan loistava puheenvuoro ja kirjan esittely. Tuon kirjan voit siis ladata itsellesi tuolta chatin linkistä järvenpää.fi/itseohjautuvuus. Sieltä se löytyy. Olkaa hyvä. Mutta nyt päästään kuulemaan kokemuksia kentältä ja pääkallopaikoilta. Eli meille tulevat puhumaan pilottiyksiköiden työntekijät tähän hankkeeseen liittyen. Ihan ensimmäisenä nähdään videotervehdys. Se tulee Järvenpään yhteiskoulusta. Ole hyvä, konsultoiva erityisopettaja Marianne Tuulkari-Honkanen. Mä olen Marianne, Järvenpään yhteiskoulun toinen antropologi. Toimin Järvenpään kaupungin konsultoivana erityisopettajana ja toimikenttänä on kaikki Järvenpään kaupungin koulut. No mitä antropologina toimiminen sitten on niin kuin tuottanut ja merkannut mulle? Kun mä tähän hankkeeseen lähdin mukaan Jykin edustajana, mä olin ihan pihalla kuin peipponen, mitä pitäisi tehdä. Mutta aika nopeasti tämän Katin ja Pertun kanssa keskustellessa ja muiden antropologien juttuja kuunnellessa tuli selväksi, että kannattaa lähteä tutkailemaan koulussa olevia rakenteita. Rakenteiden tutkiminen antropologin näkökulmasta on ollut todella antoisaa. Se on lisännyt mulla itselläni arjen johtajuutta ja osallistumista. Mielestäni olen aiempaa aktiivisemmin tarjonnut näitä näkemyksiä, mitä mulle on syntynyt, paitsi johdolle, myös meidän yhteisissä kokouksissa ja tiimeissä. Toiminnan tarkoituksena on ollut pyrkiä vahvistaa näitä käytänteitä ja toimintatapoja täällä, auttaa johtajia onnistumaan työssään. Se, mikä luulen auttaneen itseäni, on se, että mä olen samaan aikaan opiskellut tämmöisiä johdetaan yhdessä opintoja, eli asia johti toiseen. Ja jollakin lailla antropologitoiminta ja nämä johtamisen tarkastelu on ollut hyvä kombo. Samantyyppistä toimintatapaa kuin täällä Jykissä mä käytän myös muissa kouluissa toimimisessa. Koulujen pitäisi löytää oman näköisiä ratkaisuja niihin haasteisiin, mitä siellä arjessa tulee vastaan. Mitä itse- ja yhteisöohjautuvuus sitten merkkaa? No se merkkaa hyvin pitkälle sitä, että se pitää henkilöstön mukana toiminnassa. Se lisää mielekkyyttä tähän tekemiseen, mitä me töissämme tehdään. Yhteisopettajuus ja tiimityöskentely, ne lisäävät oppilaiden ja opettajien hyvinvointia. Yksin purtamisen sijaan voidaan tehdä yhdessä. Se on todella tärkeää, että aikuiset toimii yhdessä ja näyttää mallia oppilaille. Enää me ei pärjätä pelkällä tiedon siirtämisellä. Paljon kiitoksia Marianne. Nyt seuraamme liittyy kaksi henkilöä toisesta pilottiyksiköstä eli Järvenpään kaupungin kirjastosta. Tervetuloa kirjastonhoitaja Jenni Ahvenainen ja kirjastossa palveluesihenkilönä toimiva Laura Verronen. Terve. Terve. Moi. Ihan ensimmäisenä on pakko kiittää siitä hienosta työstä, jota teette, koska kirjastoja rakastan yli kaiken. Se on hienointa palvelua, mitä tässä maassa on tarjolla. Ja ainakin mun mielikuvissa voisin ajatella, että kirjastoissa nimenomaan tämmöinen monimuotoinen itseohjautuvuus on ehkä aika luonteva tapa toimia. Ainakin näin asiakkaan näkökulmasta tuntuu, että kirjastossa nimenomaan otetaan aina vastaan, kun juuri se haaste, mikä on käsillä ja keskustellaan asiakkaan kanssa. Ja te olette aika niin kuin valmiita reagoimaan, vaikkapa niin kuin digitalisaatio. Musta tuntuu, että kirjastot on aina niin kuin vähän edellä aikaansa. Vaikka on perinteisiä kirjoja hyllyssä, niin aina teillä on jotain uutta tarjolla. Vai onko ihan väärässä? Mitä itse ajattelette? Et sä yhtään väärässä. Kyllä mä näen meidän työn hyvin samanlaisena kuin mitä sä just äsken kuvailit.
meillä on kuitenkin, meiltä odotetaan paljon. Eli me ollaan tosi käytetty palvelu ja ihmiset rakastaa kirjastoja, joten me saadaan nopeasti se signaali siitä, että mikä olisi tarpeen myös. Ja sitten kyllä meillä se itseohjautuvuus on hyvin pitkällä siellä asiakaspalvelupuolella ollut jo aiemmin. Et toki sitten tämän hankkeen myötä on tullut vähän uusia näkökulmia myös siihen meidän omaan työhön. Niin te olette ollut tässä monimuotoinen itseohjautuvuushankkeessa nyt mukana, niin millaista muutosta olette havainneet sitten matkan varrella? No mä hyppäsin tähän hankkeeseen mukaan silloin, kun mä olin ollut talossa ehkä 4 kuukautta töissä tosi uutena työntekijänä, niin mä oon saanut kuulla kollegoilta sit tosi paljon niitä, että minkälaista on ollut aiemmin vuosia sitten, vuosikymmeniä sitten. Ja se jotenkin ihana huomata, miten on päästy siihen, mitä meillä on nyt, että asiat toimii ja muutosvastarinta on hyvin pitkälti kadonnut ja meidän esihenkilöt saa ihan hirveästi kehuja, että kun he on tullut taloon, niin asiat on lähtenyt rullaamaan tosi hyvin ja ilmapiiri on muuttunut aika radikaalistikin. No miltä tämä Laura kuulostaa? No, tässä punastelen kehuista. Se varmaan on, että meillä ei oikeastaan kumpikaan meidän esihenkilöistä ei ole semmoisia autoritäärisiä johtajia, vaan me ollaan tosi keskustelevia ja se on ollut meillä jo pitkään, että halutaan, no okei, kirjastot on myös ollut murroksessa koko ajan. Eli koko ajan tulee sitä uutta ja vaikka sitä fyysisestä kirjasta puhutaan, niin ne palvelut on elänyt tosi paljon. Viimeinen 10 vuotta, niin se on se, mitä mä oon itse ollut alalla, niin joka vuosi on tullut joku uusi juttu. Ja se tulee tosi nopeasti, että se pitää jalkauttaa myös sen asiakaspalveluun ja asiakkaille. Niin siinä se semmoinen jähmeä johtaminen ei oikein toimi. Ja ehkä myös, että kirjastoalalla on aika paljon semmoisia vähän perfektionisteja ja tykkäävät, että kaikki on aika strukturoitua, niin sitten on opittu siihen, että ne pitää avata tosi hyvin, että miksi me tehdään. Että kyllä se, niinku, se on siellä pohjalla se itseohjautuvuus ollut, mutta kyllä meidän rooli on elänyt aika paljon tässä myös viimeisen 2 vuoden aikana. Niin Laura toimii siis esihenkilönä ja Jenni siellä asiakasrajapinnassa vahvasti, niin miten tämä hanke on muuttanut sitä esihenkilötyötä ja toisaalta sitten työntekijä-esihenkilösuhdetta, miten kuvailisitte? Mulle on ehkä se, että kun mä tulin tänne taloon, niin oli jotenkin tosi ihanaa huomata se, että kaikkeen ei tarvitse käydä kysymässä lupaa, että asioita voi vaan tehdä ja ilmoittaa, että hei mä nyt otin tämmöisen homman itselleni tai mä tein näin ja että niin kuin jutellaan tästä sitten joskus, jos jotain tulee. Et musta meillä on jotenkin tosi ihana luontava työntekijä-esihenkilösuhde. Eikä tarvitse mennä joka kerta koputtelemaan ovelle, kun haluaa jotain uutta kokeilla. Eli teillä toimii se luottamus, että pyydä mieluummin anteeksi kuin lupaa? Ehkä joo. Koska sehän vaatii, jotta työntekijä uskaltaa toimia niin, niin pitää olla se luottamus, että esihenkilö antaa mulle tämän mandaatin, että mä voin kokeilla tätä ja ilmeisesti teillä se tapahtuu. Kyllä se meillä toimii tosi hyvin, ainakin mun mielestä. Joo, ja ehkä tässä on erona se, että kaikki ei uskalla käyttää sitä mandaattia ihan niin vahvasti. Eli se, mikä on tässä viimeisen 2 vuoden aikana vähentynyt, niin mun ovelle ei koputeta, että saako tehdä näin. Et se ehkä tulee Teamsin kautta tai se hoituu kollektiivisesti jo jutella, että onko tämä hyvä tapa tehdä. Ja ne tietää, että ei se Laura siihen halua ottaa kantaa. Et jos me ollaan yhdessä tätä mieltä, niin kyllä se Laura sitten sanoo myöhemmin tai Katariina, jos tehtiin jotain tosi tyhmää. Näitä tilanteita siis ei juurikaan ole, että kollektiivinen päätös toimii. No miten sä oot esihenkilönä tehnyt sen, että ihmiset ei tule sinne ovelle kaikesta koputtelemaan, koska sähän oot luonut tämän työkulttuurin? Varmaankin olemalla se ärsyttävä kyselijä takaisin sille, että haluat tehdä niin. No miksi se on sinusta hyvä tapa tehdä? Oletko sinä keskustellut muiden kanssa, että toimiiko se? Ja en siis sano, että joo, saat luvan, vaan sille, että oletko nyt varma, että tämä on se tapa tehdä. Eli käännät sen ikään kuin keskustelun aina. Joo. Että et otakaan sitä roolia, että sieltä ylhäältä alaspäin, niin kuin tämä perinteinen johtajuus, niin kuin Perttu ja Kati totesi, että johtaja määrittelee ongelmat, niin sinä et tee niin. Ei, siis sehän olisi se helppo tapa. Se olisi ehdottomasti helpointa, että määrittäisin ongelmat ja vaatisin ratkaisut ja mielellään ehkä ratkaisisin itsenne. Mutta ei, vaan siinä kohtaa pitää aina sitten niin kuin olla
vaikea ja kyseenalaistaa sitä, että minä en tiedä tästä ehkä tarpeeksi ja minun tiimini tietää tästä enemmän ja he tietävät tähän ratkaisun ja minun ratkaisuni ei varmastikaan olisi se oikea, vaikka se joskus voisi olla. Mutta toi vaatii myös sellaista johtajuuden itsetuntoa, itseluottamusta, että nuo lauseet, mitä äsken sanoit, ne oltiin tosi olennaisen äärellä. Ehkä. No miten sitten, jos ajattelee haasteita, joita tähän hankkeeseen on liittynyt, joita se on nostanut pintaan, niin millaisia on tullut vastaan ja miten niistä on selvitty? Ehkä niin kuin ylipäätänsä mulle tässä hankkeessa oli haastavinta se, että me tehtiin tätä tosi kummalliseen aikaan. Että meidän kirjasto ei toiminut lainkaan niin kuin meidän kirjasto nyt tällä hetkellä toimii normaalisti, vaan meillä oli tosi vähän palveluita asiakkaille tarjota ja se, että tasapainoilee sen, että tarjoaa kuitenkin niissä tilanteissa sitä parasta mahdollista palvelua ja sitten yrittää havainnoida niitä työkavereita, joita näkee ehkä 2 kertaa viikossa ja sitten vielä niin kuin yrittää miettiä, että miten tähän on päästy, niin koko sen jotenkin niin kuin kokonaisuuden pyörittely ja sitten yrittää vielä samaan reflektoida, että mitä mä voisin tästä saada itselleni irti, niin se oli ehkä se niin kuin suuri haaste tässä, mutta tosi antoisaa on kuitenkin ollut kaikesta siitä huolimatta. Mä oon ehkä sitä mieltä, että ilman tuota pientä pandemiaa, niin meillä olisi ollut paljon enemmän mahdollisuus tehdä ihan kasvokkain sitä kehittämistä ja puhua auki niitä käytäntöjä. Nyt meillä on tosi toimiva Teams. Meillä on erittäin toimiva Teams. Välillä vähän liiankin toimiva ehkä. Joo, eli se niin kuin live-vuorovaikutus olisi voinut olla tietyllä tavalla syvällisempää, mutta koska tämä hanke alkoi 20 vuoden alkupuolella ja maaliskuussa me siirryttiin viikossa etätöihin koko porukka. Siis työyhteisö, jossa etätyöt oli vaan semmoinen niin kuin hämärä käsite, että jotkut tekevät joskus, tekeekö ne mitään töitä siellä. Niin jouduttiin parissa viikossa opettelemaan se, että mitä me tehdään meidän työtä etänä. Ja se on ollut myös ilmeisen hyvä asia. On. Joo. Kyllä, ja sen niin kuin oman työn ehkä jotenkin käsittää myös eri tavalla, kun joutuu miettimään, että miten mä teen tätä etänä. Joo, pakko on paras muusa. Sen on moni huomannut tässä etätyökulttuurin rakentamisessa, jonka pandemia toi mukana, ja siinä on myös paljon hyvää. No, mikä tässä hankkeessa on teidän mielestä ollut erityisen hedelmällistä? Mikä on toiminut hyvin? Mitä se on antanut? Ehkä se, että meillä on erilaisia työryhmiä liittyen esimerkiksi tapahtumatuotantoon tai viestintään, jotenkin se, että niin kun on havainnut sen, että miten hyvin ne ryhmät toimii, kun niihin on liittynyt sellaisia ihmisiä, joita ne asiat oikeasti kiinnostaa ja miten ne asiat rullaa, eikä tarvitse olla kenenkään sanomassa, että hei, tehkää nyt niin tämä tai tuo asia, vaan että jokainen ottaa sitä vastuuta ja rupeaa tekemään sitä juttua, mikä itseä kiinnostaa, niin se on ollut jotenkin ainakin musta aivan ihanaa huomata. Ja kyllä tässä Katja Perttu on kovasti sparannut varsinkin esihenkilöitä siinä, että millä tavalla sit me ollaan saatu sitä niihin työryhmiin ja koko työyhteisöön vietyä. Et suurena apuna ovat olleet siinä työssä. Et se ei ole ehkä näkynyt työyhteisössä niin paljon, mutta mä ja Katariina ollaan kyllä saatu siitä tosi paljon. Eli Katariina Järveläinen, kirjastopalveluiden päällikkö. Tuliko joku tietty oivallus sinulle esihenkilötyöhön liittyen tässä matkan varrella, mikä oli se, että lamppu syttyy? Joku, missä pystyy itse reflektoimaan uuteen suuntaan lähdön? Ehkä semmoista ihan yksittäistä ei ole, koska se oli niin hähmäinen se koko pandemia-aika. Mutta just se semmoinen, niin kuin, on ihana nähdä, miten asiat toimii. Eli just se, että se ovella rampaaminen on vähentynyt ja ihmiset tekee tosi fiksuja ratkaisuja. Ja multa ei kysytä niihin sitä niin kuin mielipidettä, niin se on aina ihana hetki, kun sieltä niin kuin työyhteisö itse tekee sen ratkaisun siinä hetkessä. Ja ne on yleensä niin nerokkaita vielä, että on vaan silleen, että onneksi on tämmöinen porukka. Niin. No miten sitten se palaute annetaan? Miten se nyt tässä uudessa mallissa tapahtuu? Henkilökohtaisia keskusteluja. Myös työyhteisö yllättävän paljon kehuu ja myös antaa sitä silleen palautetta, että jos joku ei toimi, niin sitten lähdetään miettimään yhdessä niitä ratkaisuja. Ja tässä kohtaa, se, vaikka niin kuin Teamsissa on paljon niitä heikkoja puolia, mutta se on tietyllä tavalla demokratisempi paikka keskustella senkin takia, että kaikilla ei ole niin helppoa tulla ihmisten eteen puhumaan tai sanoa ääneen.
mutta kirjastossa on paljon sanallisesti valmiita ihmisiä, jotka pystyy kirjoittamaan. Eli siinä kohtaa tulee se, että ihminen, joka harvoin otti kantaa viikkopalavereissa, pystyy antamaan aika paljonkin ihan eri tavalla sitä omaa mielipidettä ja panostaa sitten, kun ei tarvitse nostaa kättä ja avata suuta. Hyvä huomio. Et se on meillä tuonut lisää. No miten sitten fiiliksiä, jos perkaa tätä hanketta, niin miltä se mukanaolo on työntekijänä ihan tuntunut ja miten se on vaikuttanut sinuun ja arkeesi? Se on, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, se on saanut mut jotenkin ehkä ymmärtää mun työni, mun työn kuvan eri tavalla. Että mä en jotenkin ehkä osaisin ulkopuoliselle sanallistaa paremmin sen, että mitä mä teen ja miksi mä teen. Ja ylipäätänsä se, että jotenkin oppii organisoimaan sitä järjettömän sirpaleista työaikaa ja näkee sen, että mikä kannattaa priorisoida ja mikä voi sit odottaa vähän aikaa pidempään. Tai sitten se, että miten voi kysyä työkavereilta, että mulla on tämmöinen homma, mä en nyt saa tätä tehtyä, pystyykö joku muu, tai hei, keskustellaanko tästä niin kuin ylipäätänsä yhdessä, että miten me voidaan tehdä joku asia järkevämmin kuin mitä me sen nyt esimerkiksi tehdään. Järvenpään kaupunginkirjasto kuulostaa aivan ihanalta työpaikalta tai hakea teille hommiin. Täältä tuli teiltä katsojilta kysymys kirjastolaisille. Kertokaa joku käytännön esimerkki tilanteesta, joissa tiimi ratkaisi itse. Olisi kiinnostava kuulla. Mä en rehellisesti muista, päätykö se tuonne kirjaan se esimerkki, mikä meidän jossain antropologikeskusteluissa tuli, mutta meidän lasten ja nuorten tiimi kamppaili hirvittävän pipsapossu- ja ryhmähaukirja vuoren kanssa ja sitten vaan päättivät, että niille tehdään sellaiset omat selkeästi erottuvat hyllyt ja ne tehtiin ja siitä vaan ilmoitettiin mulle talolle, että tämmöiset on, täältä nämä löytyy, että jos tarvii hakea, niin suunnatkaa sinne suuntaan. Ja en mä tiedä, kuinka paljon heidän on siellä tarvinnut siitä keskustella, vai onko se vaan ollut sellainen, että me enää selvitä näiden kirjojen kanssa, että jotain on tehtävä ja se, joka osaa askarella paraiten, tekee ne ihanat laatikot niille. Eli ryhmähau ja pipsapossukirjat varmasti suosituimpia lastenkirjoja, ja niille rakennettiin siis selkeät omat hyllyt, jonne voi ohjata. Kyllä, siellä on semmoinen ryhmähalta ja pipsapossulta näyttävät laatikot, mistä ne löytyy silloin, kun niitä nyt sitten sattuu olemaan, ettei ole kaikki lainassa. Ja lapsetkin löytää sinne. Aivan loistavaa. Tuleeko Lauralle mieleen vielä joku toinen? Varmaan jotain tuommoisia samantyyppisiä, että aikuisten tiimissä on ollut tarve joillekin huonekaluille, että jotain niin kuin, no esimerkiksi logistiikkatilaan tarvitaan toinen pöytä, että alkuperäinen suunnitelma ei toiminut, että meidän pitää muuttaa sitä. Sitten sieltä vaan tuli, että me tarvitaan tämän kokoinen pöytä tuohon ja sitten yhdessä katsottiin, mistä se pystytään tilaamaan ja sitten joku tilasi sen, että se ei edes käynyt mun pöydällä varsinaisesti, että se olisi ollut vain ja ainoastaan mun vastuulla hankkia sinne, vaan katsottiin, että minkä kokoinen ja mikä toimii ja sitten se hankittiin. Ja nyt se toimii tosi paljon paremmin se huone. Eli asiat vaan tapahtuu, kun itse ja yhteisöohjautuvuus toimii. Kyllä. Hei, sydämellinen kiitos Jenni Ahvenainen ja Laura Verronen. Heille voitte toki esittää kysymyksiä siellä chatin puolella myös ja vierailkaa toki Järvenpää kaupungin kirjastosta, sieltä heidät löytää. Kiitoksia. Kiitos. Hei, seuraavaksi seuraamme liittyvät Järvenpään osaamis- ja työllisyyspalveluista työpajan esihenkilö Lotta Häkkinen sekä osaamis- ja työllisyyspalveluiden palveluesihenkilö Päivi Kemp. Terve. Hei vaan. Moikka moi. No te olette myös ollut ihan tulessa itse- ja yhteisöohjautuvuuden parissa, niin millainen kehittämisprosessi tämä siellä teidän yksikössänne oli? Joo, meillähän Järvenpään kaupungilla niin saatiin jo näitä valmentava johtamisen työkaluja tuossa vuoden 2019 alussa käyttöömme, tai olla jo 18 vuoden lopussa, aika menee niin nopeasti. Ja sitten kun tämä hanke alkoi ja meidän yksikön oli mahdollisuus siihen myös osallistua, kiitos siitä meidän visionääri esihenkilöllemme Sirkalle, niin me nähtiin tämä tällaisena niin kuin mahdollisuutena nyt sitten kehittää sitä meidän silloin vasta perustetun yksikön toimintaa ehkä vähän pintaa syvemmältä ja nostaa esiin teemoja, jotka puhuttelee juuri meidän työssä, kun teemme valmennuspalveluita ikärajattomasti ja kaikille kuntalaisille. Te teette myöskin paljon töitä nuorten parissa ja siellä tietenkin semmoinen itseohjautuvuuden ajatus on se just, mitä haluaa viestiä kuin seuraaville sukupolville, että tuota kohti. Niin miltä tämä mukanaolo on tuntunut? Miten se on siellä teillä toiminut? Millaisia fiiliksiä tästä jää? No,
on ollut tosi mielenkiintoinen hanke ja tosi kiva olla mukana tämmöisessä. Mä tuun itse tuolta työpajakahvilamaailmasta ja siellä oikeastaan musta tuntuu, että me ollaan aina toimittu itseohjautuvasti, mutta tämän hankkeen myötä ollaan niin kuin pysähdytty miettimään sitä, että totta, mehän tehdään näitä ratkaisuja niin kuin meidän arjessa päivittäin koko ajan. Että tässä on vaan niin kuin menty ehkä sit porauduttu vähän syvemmälle ja tartuttu siihen yhteisohjautuvuussanaan, että miten me voidaan niin kuin tiimeinä tehdä niitä ratkaisuja ja päätöksiä. Ja tietysti sitten, kun meillä on pajoilla paljon valmentautumassa nuoria, niin me sillä omalla toiminnalla pyritään kannustamaan niitä nuoria myöskin tekemään niitä havaintoja ja kyseenalaistamaan, koska se on aina meillekin niin kuin oppia, kun joku tulee kysymään, että miksi sä teet noin, että tänään voisi tehdäkin näin. Ja sitten mietitään yhdessä, että totta, että ei se ole pelkästään aina se yksi tie sinne määränpäähän, että siinä voi olla monenlaisia eri polkuja. Niin se on ehkä semmoinen, että ollaan kannustettu niitä nuoria, että rohkeasti vaan mukaan ja kyseenalaistamaan ja tekemään myös itsenäisiä ratkaisuja. Niin kuin tuossa aikaisemmin kuultiin, että se itse- ja yhteisöohjautuvuuden prosessien haltuunotto, se on paljon sellaista myytin murtamista, eli just meille kaikille muodostuu aika helposti niitä myyttejä. Näin meidän organisaatio toimii, niin tuossa kuvasit hyvin sitä, että kun sen avaa sen tien, niin sitten se alkaa ikään kuin ruokkia itseään. No, millaisia esimerkkejä haluaisitte nostaa onnistumisista tämän hankkeen tiimoilta? No ehkä yhtenä esimerkkinä, niin itse asiassa tämän vuoden 2021 aikana niin tapahtui, tai henkilöstömuutosten myötä, niin me löydettiin toisemme semmoisesta tilanteesta ja itsemme, että toimimmekin tällaisena esihenkilötyöparina. Eli olin silloin esihenkilön roolissa ja sitten Lotta vastaavan ohjaajan roolissa. Ja lähdettiin tekemään tavallaan sitä esihenkilötyötä johtamista vähän niin kuin työparina. Ja se niin kuin johti sellaisiin niin kuin mielenkiintoisiin kokeiluihin siinä mielessä, että kun erilaisten tiimien työtä sitten niin kuin lähdettiin pohtimaan tiimien kanssa yhdessä, että mikä toimii ja mitä ehkä vielä kehitettäisiin ja muuta, niin meillä olikin toisistamme siinä sitten sitä peilauspintaa ja semmoista niin kuin keskustelukumppania niihin tilanteisiin, joissa niin kuin nähtiin, että tätä asiaa pitää vielä viedä niin kuin tarkemmin tehdä, miten tämä palvelu syntyy sellaiseksi, että tämän niin kuin työntekijät jotenkin, he kokee sen omakseen. Ja siitä lähtee myös se innostus tehdä ja kehittää ja muuttaa asioita, kun jokainen saa tehdä niiden omien vahvuuksiensa kautta. Ja sitten tehtiin semmoista vahvuuksien kanssa työskentelyä, vähän niitä pohdittiin ääneen ja sitten samalla reflektoitiin sitä omaa johtajuutta siinä. Niin, ja musta tuntuu, että sen meidän yhteistyön myötä, niin myös sitten niissä meidän, varsinkin nyt tuolla niin kuin työpajakahviloissa, niissä tiimeissäkin löytyi semmoinen uudenlainen yhteistyö. Että ruvettiin viljelemään sitä semmoista avointa keskustelukulttuuria herkemmin, että tajuttiinkin, että ei se olekaan aina se pomo, joka tietää ja sanoo, että nekin joutuu vähän toisiaan konsultoimaan, että mites nyt toimitaan. Ja se myös kyllä niin kuin teki siitä tiimistä jotenkin semmoisen yhtenäisemmän, se koko viimevuotinen rykäsy, mikä tuossa vetästiin. Hienoa. Eli kun siellä työntekijät näki, miten te keskenään ne toimitte, niin se ikään kuin lähti leviämään. Niin, kyllä mulla ainakin tuli semmoinen olo, että saatiin viljeltyä semmoista jotenkin avointa työkulttuuria. Hienoa. Ja sitten se, mitä Lotta sanoit, että myös tämä hanke toi sen, että huomasit, että hei, mehän ollaan itse asiassa jo toimittu tosi yhteisohjautuvasti. Että sekin voi olla se anti ja palkinto, että hei, me ollaan löydetty jo tällaisia tapoja, että ei me ollakaan ihan metsässä. Niin, kyllä. Musta tuntuu, että yllättävän moni toimii itseohjautuvasti. Olli sanoi heti siinä alkupuheessaan, että miten me kotonakin tehdään itseohjautuvasti ratkaisuja. Niin. Kyllä me tehdään niitä töissäkin, mutta meillä on siihen vielä vähän matkaa, että me opitaan niinku luottamaan siihen. Niin, luottamaan ja tunnistamaan, että tässä tämä jo on ja tähän tämä voi lisätä. Ja sitten ehkä se suunnan hakeminen. Ja oikeasti, että se yhteinen suunta löytyy sille tiimille. Ja tämä nyt koskee ihan niinku kaikkia tiimejä kaikissa työyhteisöissä, että niinku jotenkin se semmoinen, että siitä ensin keskustellaan, että mikä se meidän yhteinen suunta on ja miten kukin siinä omassa roolissaan lähtee sitä suuntaa kohti, niin silloin vältetään se semmoinen niin kuin ehkä liian semmoinen omaehtoinen, vain itsenäisiä päätöksiä niin kuin tukeva toiminta, vaan kun päätökset tehdään niin kuin yhdessä, niin sitten on helppo mennä siihen suuntaan, mikä on yhdessä niin kuin avattu. No mitä ajatuksia jatkosta, miten te aiotte kehittää tätä eteenpäin? Unelmia, visioita? No,
ehkä sellainen niin kuin kokonaisuuteen liittyen, kun meillä on kaikki tiimit on vähän omassa niin kuin vaiheessaan menossa. Toiset on pidemmällä, toiset on aloittaneet vastikään, niin että saadaan niin kuin jotenkin semmoinen tietynlainen ratkaisukeskeisen sellaisen niin kuin vahvuuksiin nojautuvan toimintakulttuurin edistäminen, niin että saadaan sitä vielä niin kuin laajemmin käyttöön ja jotenkin se oman ammatillisuuden, jokaisen substanssiosaajan oma osaaminen vielä enemmän näkyviin. Mm. Se on kyllä jotenkin semmoinen tosi tärkeä asia. Oliko jotain haasteen paikkoja, joita haluaisitte nostaa? No, kyllä meidän yksikössä varmaan haasto toi korona siinä mielessä, että mä toimin antropologina niin kuin alkuun koko osaamis- ja työllisyyspalveluissa ja sitten todettiin aika nopeasti, että tämä on vähän hankalaa, kun kaikki muut yksikön jäsenet on kotona etätöissä ja me ollaan vaan pajoilla niin kuin fyysisesti paikalla ja sitten vähän niin kuin linjattiin sitä, että mä teen niitä havaintoja voimakkaammin niiltä pajoilta ja sitten taas koitettiin niin kuin kerätä sitä havaintoa muilla konstein niin kuin meidän muilta yksikön työntekijöiltä, että se oli sitten kysymyksiä, sähköpostitse, viestittelyä ja tämmöistä, mutta kyllä se korona nyt iski sellainen vähän kurjaan kohtaan, että ei päässyt sellainen jalkautumaan niin kuin olisi halunnut. Ehkä se oli myös tämmöinen vähän kuin ekstremen haaste, jos ajatellaan itseohjautuvuutta ja yhteisöohjautuvuutta, että sitten oli vaan pakko selvitä. No joo, kyllä. Muutoskyvykkyyttä kyllä tässä näin jokaiselta odotettiin ja sitä kyllä on löytynyt. No heittäkää tähän loppuun vielä jotkut henkilökohtaiset tällaiset yhteisöllisyysunelmat tai tavoitteet liittyen sitten itseohjautuvuuteen, yhteisöohjautuvuuteen, mitä se voisi olla? No mulla on tämän hankkeen aikana muuttunut tämä mun työnkuva nyt sellainen aika monta kertaa, että tässä on vähän eri rooleja joutunut tekemään ja nyt tuossa vuoden alusta siirryin näille työpajakahviloille esimieheksi, niin kyllä mun haave on se, että mä voisin jatkossakin toimia tämmöisen yhteisöohjautuvan tiimin esihenkilönä ja kannustaa heitä siinä sillä tiellä. Entäs Päivi? No mä ehkä mietin myös sen niin kuin tällaisen rekrytoinnin kannalta, että millä tavalla me tuomme niin kuin esiin jo siinä vaiheessa, kun rekrytoimme uutta henkilöstöä, että ikään kuin minkälaiseen porukkaan on tulossa ja mitä on ajatuksia ja annettavaa ja mitä lähtisi kehittämään, kun uusi henkilö tulee, minkälaisia fressejä ajatuksia aina tulee siltä uusimmalta työntekijältä, niin näiden ajatusten niin kuin mukauttaminen ja lisääminen siinä jo rekrytointien alkuvaiheessa niin voisi olla yksi semmoinen tavoite. Hei, kiitoksia Lotta ja Päivi. Tuntuu, että hanke on hyvällä tavalla myllyttänyt teidän yksikköä. Kiitos näistä ajatuksista ja teette ihanaa tärkeää työtä. Kiitos paljon. Kiitos. Hei, nyt jatketaan keskustelua päivän teemoista asiantuntijavieraiden kanssa ja nivotaan yhteen tätä kaikkea kuultua. Lopuksi vielä esitän teidän lähettämiänne kysymyksiä näille meidän huippuasiantuntijoille. Perttu Salovaara Renaissance Consultingista toimii keskustelun vetäjänä ja keskustelemassa tänään ovat tutkimusprofessori Jari Hakanen Työterveyslaitokselta, työnantaja-asiakkuuksien johtaja Kati Korhonen Yrjän Heikki Kevasta sekä emeritusprofessori Risto Harisalo Tampereen yliopistosta. Olkaa hyvät. No niin, hyvää iltapäivää Kati, Jari ja Risto. Itse- ja yhteisohjautuvuus. Ensinnäkin siis kiitos, että olette tulleet tähän mukaan. Meillä oli tammikuussa jo sellainen alustava Teams-keskustelu aiheesta ja mä tajusin, että keskustelu teidän kanssa tästä aiheesta niin avasi tätä teemaa kyllä ihan uusiin suuntiin. Katsotaan, miten tänään käy, mutta tässä on ehkä se rima. hei, mutta tällainen alustuskysymys, että mistä näkökulmasta sä tuut tähän itse- tai yhteisöohjautuvuuteen? Tietysti tässä on nyt jo tullut jonkun aikaa myöskin tässä niin kuin impulssia teille, niin mitä mielessä, kun kohtaat tämän teeman? Haluatko sä, Kati, aloittaa? Joo, mielellään. Positiivinen ihmiskäsitys ja oppimiskäsitys on mulla kyllä ensimmäisenä ja ihan päällimmäisenä mielessä. Niin kun usko ihmisessä hyvään ja usko siihen, että jokainen haluaa lähtökohtaisesti yrittää parhaansa, niin mun mielestä se on kyllä tässä ihan ytimessä. Ja samaten sitten tämä luottamus, niin kun lähtökohtainen luottamus ja vuorovaikutus. Et ehkä nämä kolme teemaa, tämä positiivinen ihmiskäsitys, luottamus ja sitten tämmöinen rikastava vuorovaikutus, joka sitten mahdollistaa tämän yhteisöohjautuvuuden.
nopea jatkokysymys. Miksi sulle tulee nämä mieleen siis? Onko jotenkin niin, että eikö nämä nyt tapahdu sitten? No sanotaan näin, että jos tästä, niin kun, että miten saadaan tämä yhteisöohjautuvuus onnistumaan, niin mun mielestä siinä ytimessä on se nämä kolme teemaa. Ihmiskäsitys, oppimiskäsitys ja sitten se luottamus ja vuorovaikutus. Et sen takia nämä on niin kun mulla päällimmäisenä mielessä. Mä uskon, että et nämä kolme näkökulmaa, että kun me halutaan, mä sanon en jos, vaan kun, kun me halutaan, että et laajasti niin kuin kuntakentällä kuin laajemminkin organisaatioissa, että ne olisi enemmän yhteisöohjautuvia. Mä uskon, että ne olisi silloin enemmän, ne olisi onnellisempia, todennäköisesti myös asiakkaat olisi erittäin paljon tyytyväisempiä, koska tehtäisiin asioita niin kuin, ja ratkaisuja lähellä sitä, jota varten se organisaatio on olemassa, eikä jossain niin kuin rikkinäisen puhelimen kautta niin kuin kahdeksannella tasolla. Joo, ja tämä oli just se Satasoten esimerkki kanssa, että haluttaisiin, että ne saa heti sitä palvelua. Miten Risto, mistä ponnistat tähän aiheeseen? No minäkin ponnistan tästä vuorovaikutuksesta, mutta mä vielä lisäisin yhden toisen tekijän. Mä ajattelen näin, että vuorovaikutus itsessään ei vielä riitä, vaan siinä mukana olevien ihmisten täytyy kyetä avaamaan suunsa, puhumaan toisilleen ja ennen kaikkea, ja tämä varmasti on kaikkein vaikeinta meille, kuuntelemaan sitten, mitä toiset toisille sanovat. Eli tämä puheen merkitys, puheen voima, inhimillistä vuorovaikutusta ylläpitävänä, luottamusta vahvistavana ja sitä tuloksia tuottavana. Tämän mä uskaltaisin tuoda. Ja sanois kans heti nopeasti, minkä takia tämä on niin tärkeää, eikö tätä nyt tapahdu? Kyllä sitä varmaan tapahtuu, mutta se tutkimusaineisto, joka minulla on, niin se kertoo, että ehkä 15-17% keskimäärin työyhteisössä ihmisistä pystyy puhumaan, avaamaan suunsa työssä kohtaamistaan vaikeista asioista. Ja loppuosaa ei sitä pysty tekemään. Siksi tämä teema liitettynä noihin arvokkaisiin asioihin, mitä tuossa kollega äsken sanoi. Joo. Mitä Jari, mistä tulet? Tulee erityisesti tänne oppimaan, että Järvenpää on upea yhteisöohjautuvuuden mekka, että niitä käytäntöjä on kehittynyt, niin on ollut valtavan hienoa jo kuulla näitä esimerkkejä, mutta tuun työhyvinvointitutkimuksen piiristä, kun olen pitkään tutkinut ja kiinnostusta siihen, että miten me parhaalla tavalla ikään kuin ylhäältä alas, top down, mitä se on se johtaminen tänä päivänä, mutta myöskin bottom up, niin kuin alhaalta ylös, miten työntekijät itse voivat myös fiksuimmalla tavalla organisoida omaa työtään. Ja tässä keskustelussa on kiinnostavaa, kun pitkään tutkinut sellaista käsitettä kuin palveleva johtaminen, ja on mielenkiintoista, että yli 40 vuotta sitten tämmöisen yhdysvaltalaisen HR-yksikön vetäjä Robert Greenleafin ajatukset, niin miten ne tällä hetkellä niin monella työelämäkeskustelualueella kohtaa tämän suomalaisenkin keskustelun jaettu johtajuus, työntekijöiden voimaannuttaminen ja vastuuttaminen yhtä aikaa. Se, että johtaminen on palvelutehtävä, jossa se palvelu koskee sitä, että miten ihmiset onnistuu työssään, kasvaa työssään entistä niin kuin taitavammiksi ja aloitteellisemmiksi. Ja eettinen ulottuvuus, rohkeus mainittu täällä. Kaikki ne on niin kuin ikään kuin ollut pitkään iduillaan ja nyt niiden aika niin kuin on tässä suomalaisessa työelämän kehittämisessä selvästi kohillaan. Ja sitten taas mä oon muuten niin kuin ennen kaikkea tämän yhteisöohjautuvuustermin, ehkä me palataan tähän yhteen yleisökommenttiin vielä ja itseohjautuvuudesta kannata, että näen sitä puolta tutkin ennen kaikkea tämän työntekijöiden aloitteellisen toiminnan kanssa kautta, että olipa meillä miten tahansa organisoitu työ ja miten hierarkkista tai autonomista tai yhdessä ohjautuvaa, niin ihmiset voi myös aloitteellisesti itse kysymättä pomolta tehdä omasta työn arjestaan vähän parempaa ja fiksumpaa. Ja musta nämä kaikki kivasti liittyy nyt tähän päivän teemaan. Jos sallin, lisäisin tuohon
yhden ulottuvuuden, joka tukee arvon kollegan sanomista. Kun on saanut itse kulkea näitä julkisia ja yksityisiä organisaatioita ja tavata sieltä täältä immeisiä, niin mä usein kysyn näin, että jos saisit tehdä työsi niin kuin haluat, niin tekisitkö sinä oman mielesi mukaan vai juuri sillä tavalla, kun sinut on ohjeistettu tekemään? Ja noin tukkimiehen kirjanpidolla karkeasti sanottuna 3/4 tällä välillä sanoo, että kyllä mä tekisin työni niin kuin sen itse näen. Ja tämä kai varmasti tarkoittaa sitä, että me on jossain määrin menty liian pitkälle työn organisoinnissa. Me on jossain määrin liikaa sidottu ihmisten käsiä ja ihmisten ajattelua ja ihmisten ymmärrystä. Ja tästä syystä niitä pitää vapauttaa, ja tässähän tuli näitä erinomaisia keinoja. Niillä ne lähtee liikkeelle, jos ne on lähteäkseen. Mm. Ja jos tästä jatkaisi, niin se, että miten me niinku yhdessä nähdään tämä, että se tuli musta hirveän hyvin näissä esimerkkeissä myös esiin, erityisesti tuossa kirjasto esimerkissä, siinä oli sanotus siinä, että miten tämä on edistänyt sitä merkityksellisyyden kokemusta ja sitä, että yhdessä oli löydetty tämmöinen idea, että miten me nämä ryhmähau ja pipsapossu kirjat niin organisoidaan fiksulla tavalla uudelleen, ei niin, että se liittyy vain jonkun työnkuvaan, vaan ryhmä ihmisiä yhdessä totesi, yhdessä keskusteli. Ja sillä tavalla sitten todennäköisesti sinne joku iloinen 3-vuotias järvenpääläinen tulee ja näkee sen laatikon, että hei, tuolla on nuo ryhmähaukirjat. Ja eipä tällaista ideaa varmaan olisi tullut, että jos oltaisiin kulmahuoneessa pohdittu, että miten toimittaisiin. Ja nämä tulee tosiaan siitä juuri, että ne työntekijät on oikeasti siinä asiakkaiden kanssa, niiden kirjojen kanssa tekemisen, näkee sen arjen, niin silloin se on aika luontevaa, että laitetaan näitä kirjoja, suosituimpia kirjoja suoraan näkyviin. Mutta ei tämä, niin kuin sanoit, ei tämä sieltä perinteisen johtamisen näkökulmasta, ne ei tunnistaisi edes tätä luultavasti. Tai pahimmillaan tulisi niin. Tämä, että kokeilimme tuota 10 vuotta sitten, ei toiminut. Viedään se aloitteellisuus. Hei, me voitaisiin hyvin jatkaa tästä suoraan eteenpäin, mutta tehdään pieni sivuloikka. Ja mä varotin teitä etukäteen, että pieni sivuloikka tulee, mutta ajankohtainen tilanne, jos me nyt ajatellaan itse- ja yhteisohjautuvuutta, me ajatellaan työn kehittämistä, sitä, että ihmiset saa vapaasti ajatella itse ihmiskuvaa ja näin. Ja sitten valitettavasti meillä on tällä hetkellä, jos me puhutaan niin kuin yhteistyöstä ja johtamisesta, jos me tänä päivänä ei mainittaisi jotenkin tätä Ukrainan tilannetta, niin me voidaan ihan hyvin pysyä työelämän tässä kontekstissa. Mutta näettekö te jotain merkitystä tai jotain sanomaa tai jotain sisältöä siinä? Tämän tyyppisiä teemoja, mitä me puhutaan ja jotain siinä, mikä tuolla Ukrainan sodassa on nyt tapahtumassa. Uskaltaisikohan aloittaa, niin minusta on tärkeää, että ihmiset tuosta sodasta puhuvat. Se on yritys selkeyttää tilannetta. Se puhuminen on yritys kartoittaa, mitä asioita voi tapahtua ja mitä ne voivat minulle merkitä. Tällainen kartoittava, luotaava, ennakoiva puhe on näissä oloissa kyllä erityisen tarpeellista. Meillä ihmisillähän on, meillä on ne työtoverit siellä resursseina, niitä pitää käyttää, mutta meillä on sitten ne muut sosiaaliset voimavarat siellä ja perheet ynnä muut. Että mä luulen, että se keskustelu käy ihmisillä kaikilla näillä areenoilla, kun he kartoittavat, ennakoivat, yrittävät luoda sitä, että mitä tämä mulle merkitsee tai mahdollisesti merkitsee. Ja jos tällaista puhetta ei olisi eikä sitä sallittaisi, niin kyllä me aika ison varjon alla silloin oltaisiin. Että näet, että se yhteisö, joka meillä on luonnollisesti ympärillä, niin se tarjoaa myöskin tällaisen niin kuin sensemakingin, tolkun tekemisen välineen ja hahmottamisen sille, että mitä on tapahtumassa. Ainakin ja sen pitäisi tarjota Joo. se mahdollisuus. Ja huolestuttavaa on, jos me jälkeenpäin huomaamme, että meillä on putiikkeja, joissa tätä mahdollisuutta ihmisillä ei ole ollut. Mitä Katja ja Jari? No,
mä ajattelen, että ehkä toi epävarmuuden voimakas kasvu, niin kun tämä nyt on ääriesimerkki, tietenkin tämä tragedia Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan ja minkälainen niin kun, epävarmuus ehkä olisi herättänyt myös voimakasta ahdistusta ja huolestuneisuutta monessa suomalaisessakin, vaikka semmoista välitöntä uhkaa ei Suomeen kohdistukaan, niin tämä on yksi iso epävarmuustekijä. Siellä pohjalla on niin kun pandemia, joka on niin kuin varsinkin julkisella alalla niin vaikuttanut isosti. Sanot nyt sote, opetus, tehtäviä myös turvallisuusalan alaa monella tavalla. Sitten meillä on siellä ilmastonmuutos tämmöisenä isona epävarmuuden muutostekijänä, että tämä aika huutaa organisaatioita, joissa pystytään niin kuin semmoiseen niin kuin avoimeen keskusteluun ja yhdessä sen niin kuin muutoksen ajurien tunnistamiseen ja sitten toisaalta ihan yksilön näkökulmasta, että uskalletaan niin kun jakaa sitä omaa huolta, miltä musta tuntuu. Tämäkin tilanne Ukrainassa koskettaa meitä kaikkia ehkä vähän eri tavalla ja pystytään keskustelemaan tästä. Et ehkä niin kun tämä avoimen keskustelun merkitys on se sitten ihan organisaatiotasolla tai yhteiskunnan tasolla, että sitä uskalletaan ja halutaan käydä ja ei niin kuin tuomita toisten mielipiteitä, pystytään kuuntelemaan. Ja niin kuin musta Risto tuossa hienosti sanoi siitä, että miten niin kuin vuorovaikutuksen perustas on kyse ensin siitä kuuntelusta, että halutaan kuunnella ymmärtääkseen, eikä vaan tuutatakseen sitä omaa mielipidettä. Mm-hmm. Mun mielestä tämä epävarmuuden voimakas aika niin kuin korostaa sitä tarvetta tämmöiseen rikastavaan avoimeen vuorovaikutukseen ja alleviivaa myös luottamuksen merkitystä. Ja mä kysyn ennen Jari Suoni vielä, että mä kuulen nyt Risto ja Kati teiltä molemmilta tämän, että kartoittava, luotaava puhe, rikastava puhe. Onko tämä organisaatioiden tehtävä? Tehtävä niin kuin missä, että yhteiskunnallisella tasolla... Te molemmat peräänkuulutitte sitä, niin, että nyt pitäisi olla mahdollisuus tähän avoimeen puheeseen, että ihmiset pääsee niin kuin hahmottamaan, luotaamaan niin sitä epävarmuutta. Molemmat ehdotitte tämän niin tyyppistä. Että... Tapahtuuko tätä? Onko se niiden tehtävä? Mitä? Jatka vaikka. Niin mä ajattelen, että se on niin kuin jotenkin tämmöinen vapaa ja avoimen hyvinvoiva yhteiskunnan juuri. Ja kyllä se on musta, niin kun, ja jos ajattelee vielä niin kun julkisen alan organisaatioita, niin voi olla niin kun sillä osa-alueella niin kun edelläkävijä. Kyllä mä ajattelen, että se koskee myöskin ihan yhtä lailla yksityisen sektorin organisaatioita, mutta ehkä julkinen ala voi olla siinä niin kun edelläkävijänä ja tiennäyttäjänä tämän tyyppisen niin kun toimintakulttuurin rakentamisessa, joka on yhtä hyvin organisaatiotason kuin koko yhteiskunnan tason toimintaa. Ajatellaanpa näin, että jos on mahdollisuus työyhteisössä puhua tästä Ukrainan sodasta, sehän saattaa tulokseksi tuottaa kuitenkin tietynlaista mielenrauhaa, joka mielenrauha tarkoittaa silloin sitä, että työkin voi sujua vähän paremmin. Mutta sitten sillä on toinenkin puoli tai sama ulottuvuus, kun silloin kun se puhe menee työhön, niin silloinhan sen luonne usein muuttuu keksiväksi luonteelta. Siis puhe muuttuu keksiväksi luonteeltaan ja silloin työt ei ole enää suorittavaa, vaan se on enemmänkin keksivää. Eli se puhe toimii kummallakin areenoilla. Rauhoittaa mieltä, antaa mahdollisuuden keksiä työstä uusia ulottuvuuksia, nähdä, että se voidaan tehdä vaan paremmin kytkeytymällä naapureihin tuolla tavalla ja tuolla tavalla, jos uskaltaisi jatkaa tätä pohdintaa. Joo, sori mä Jari, ennen kuin kysyin sulta, niin otin tämän, kun mä kuulin heti niin tämän samaa ja tuli mieleen tämä, että onko se todella, miten näette sen, että onko se organisaatioiden tehtävä. Mitä sä Jari ajattelet nyt tästä? Mitä me voitaisiin oppia, jospa mä rohkenisin hypätä suoraan kahden sotivan maan johtajien johtamistyyleihin, niin ainakin voidaan siellä oppia sellaisia asioita, että mikä on sen merkitys, että kuunnellaanko ihmisiä tai eikö kuunnella. Että jos johtajat tekee niin pieleen meneviä arvioita, koska ihmiset ei ehkä uskalla kertoa huonoja uutisia, niin tämä on tietysti työn arjessa tärkeää, että me uskalletaan kertoa ja puhua myös ikävistä asioista, jotta johtajillakin on kaikki tieto, tai niin kuin työntekijöilläkin, käytettävissä päätöksentekoa varten. Ja tässähän nyt sitten Venäjällä yleisarvion mukaan menty pieleen sitten
Toinen asia ehkä tämmöinen, että strategiaa ja visioita ja tarkoitusta on kovasti kommunikoitu niin kuin yksisuuntaisesti, mutta tänä päivänähän se tehdään kaikki dialogissa yhdessä keskusteluun, niin tämäkään ei ole mennyt ihan niin kuin sodan käynnistäneen maan kohdalta putkiin. Ja sitten, että jos johtaminen tosiaan, niin kuin ajattelen, on palvelutehtävä, että siinä palvellaan ihmisiä, niin palvellaanko tällä nyt sodalla sitten mitä tarkoitusperiä ja kansaa, niin ei varmaankaan. Ja sitten voi tietysti ajatella Ukrainan johtajat aika päinvastoin. On ollut aika kuulolla ihmisten luona, on tullut tykö, on tuonut vahvasti sen oman palveluroolinsa esille ja yhdessä haluaa keskustella niistä linjoista, että mihin Ukraina suostuu, niin näitä kaikkia voi miettiä ihan niin kuin jokaisen työpaikankin arjessa, mutta sitten jos semmoisen vielä me käynnistettiin tämmöinen, miten Suomi voi seurantakysely suomalaisessa työväestössä 3 kuukautta ennen korona-aikaa, jolla on 1,5 vuosittain seurattu ja viimeisimmän raportin yhteydessä, niin ei ollut tätä sotaa juuri silloin vielä, mutta on tämä korona-aika poikkeus, niin ihan tämmöiset, että voidaan työpaikalla keskustella näistä asioista, mutta ihan siinä kohtaa tutkittiin, että miten semmoiset asiat kuin reilut käytännöt työpaikalla, yhteenkuuluvuuden kokemus omaan työpaikkaan, palvelua johtaminen, työn imukokemus, kaikki ennusti paitsi työhyvinvointia, niin myöskin yleistä hyvinvointia, mielenterveyttä, siis elämään tyytyväisyyttä, että työ sinällään parhaimmillaan, kun on laadukkaat työolot, niin voi kannatella niin kuin, ja kannatteleekin. Me tiedetään monesta tutkimuksesta, että läikkyy myös muuhun elämään ja sillä lailla tukea ja turvaa. Jos vielä yhden hienon esimerkin, olin perjantaina EK:n semmoisessa HR-verkostossa keskustelemassa, niin siellä kuulin, että on yrityksiä, joissa nyt on esimerkiksi otettu yhteyttä omaa henkilöstöä, jos on venäläisiä, ukrainalaisia ja niin kuin sanottu tukea, luvattu tukea, apua, kaikenlaista, niin musta on aivan hieno, todella hieno niin kuin käytäntö siitä, että huolehditaan omasta väestä tässä tilanteessa, jossa tunteet voi kärjistyä muuallakin kuin tuolla sodan näyttämön keskellä. Mm. Ja niin kuin tässä yhdistit nykyiseen työelämään, niin ei tämä mikään hirveä syrjähyppy ole, jos me ajatellaan, että katsotaan tällaista tätä sotatilannettakin yhteisöohjautuvuuden ja itseohjautuvuuden näkökulmasta, mutta miten te näette, Jari, sä sanoit jo johtamisesta, niin miten te näette, että tämä muuttaa sitten johtamista ja yhteistyötä, jos Olli tietysti kuvaili tuossa alussa, että on regulaatiota, pitäisi tapahtua deregulaatiota, mutta me pystytään tällä hetkellä jo toimimaan niin kuin aika monin tavoin, uusin tavoin. Millä tavalla tällainen uusi systeemi, jos alettaisiin menemään yhä enemmän, niin kuin tässä Järvenpää yksiköt kertoi, niin tähän itse- ja yhteisöohjautuvuuteen, niin millä tavalla tämä teidän mielestä todella, mitkä on ne keskeisimmät muutokset sitten johtamisen ja yhteistyössä, ja onko se mahdollista niin kuin tapahtua meille? Voidaanko sinne päästä pikkuhiljaa, vai ollaanko me jo jossain siellä? En mä tiedä. No, mahdollista, ja me ollaan eri vaiheissa, eri organisaatiot on eri vaiheissa matkalla, ja niin kuin tuossakin hankkeessa hyvin tuli esiin, niin ei voi myöskään sit tietyllä lailla niin kuin pakotetusti kiirehtiä sitä, vaan pitää tunnistaa, että missä vaiheessa meillä mennään, ja ehkä aloittaa just siitä, että mitä se itseohjautuvuus ylipäänsä tarkoittaa, ja jotta voidaan ajatella, että jos meillä halutaan vahvistaa itse- ja yhteisöohjautuvuutta. No, johtajuudessa niin johtajuus on mahdollistamista ja esteiden poistamista ja onnistumisen fasilitoimista ajatteluna tämmöisessä yhteisöohjautuvassa organisaatiossa. Ja et miten mahdollistaa sitä keskustelukulttuurin ja vuorovaikutuksen muutosta ja boostaa ihmisten minäpystyvyyttä, auttaa näkemään niitä vahvuuksia ja onnistumisia, että kiinnitetään enemmän huomioon niihin sen sijaan, että mitä meiltä puuttuu. Ja kyllä tosiaan se vuorovaikutuksen vaikutus on siellä pohjalla, kun et ei puhuta vain itseohjautuvasta, vaan nimenomaan yhteisöohjautuvasta, ja sehän ei ole sit mahdollista, jos se vuorovaikutuksen laatu myöskin ei muutu. Suhteellisen isossa organisaatiossa se populaatio ei ole tasan tarkkaan samanlaista, vaan se on innovatiivisuuden suhteen hyvinkin erilaista. Ja tässä on nyt se dynamiikka, joka vastaa siihen sun kysymykseen. Eli yleensä tämmöiset innovatiivisuudelle alttiit ihmiset tarttuvat ensimmäisenä uusiin asioihin.
tässä tapauksessa he tarttuvat tähän, joku on ottanut tämän yhteisöjohtamisen, sitten ne seuraavat tarttuvat siihen ja ryhtyvät tekemään sitä, mutta heidän takanaan on seuraava jono ihmisiä, jotka tarkkailevat näitä edelläkulkijoita. Ja sitten he näkevät, että voi noilla on noin hauskaa ja kivaa, ja että niinpä mekin hyppäämme kelkkaan mukaan. Ja sitten he alkavat sitä samaa asiaa tekemään. Heidän takanaan on seuraava aalto, jotka tarkkailee näitä äsken mainittuja. Ja tällä tavalla yleensä organisaatiossa uudistukset hiipivät läpi, mutta ne ei mene näin. Ne ei mene niin kuin joskus johtaja toivoo, että uudistukaa, niin seuraavana aamuna kaikki on uudistuneita. Se ei ole näin. Se menee aalloittain. Mm. Se menee asteittain. Ja nyt mä tavallaan toivoisin, että meidän johtajilla olisi enemmän semmoista kärsivällisyyttä nähdä, että kehitys on väistämättä kuitenkin hidasta. Se on väistämättä jonkinlaisia törmäyksiä, kohtaamisia vastakkainasettelussa. Ja silloin tarvitaan tähän puheeseen myös muita elementtejä, kuten kykyä selkeyttävää ja rakentavaan väittelyyn. Ja kun aikanaan on aikanaan näistä väitelty, niin sitten me tarvittaisiin vielä pidemmälle menevää niin kuin valmiutta, joka tarkoittaa sitä dialogia. Dialogi ei nimittäin ole keskustelun korvike, kuten usein sanotaan, että me emme harrastanut dialogia, me vaan keskustellaan. Dialogi on yleensä pyrkimys alkuperäisen ristiriidan ylittävään ratkaisuun. Näitä kaikkia on hallittava ja sallittava se jännitteisyys ja tietynlainen hitaus siinä. Mä yritän vielä äkkiä sanoa, että meillä johtajilla on se halvaus, että kaikkien tarvitsee tapahtua tässä ja nyt. Mm. Ei elämä ole näin missään putiikissa. Niin, joskus tuntuu siltä, että kärsimättömimmät niin päätyvät tai jostain syystä valitaan sinne, koska he haluavat asioita tapahtuvan. Joo. Ja se, että mikä sen merkitys sitten siellä työyhteisössä on, niin voi olla joskus aika negatiivinenkin. Kyllä. Jari? Mm. Mä ajattelen, että me ollaan erittäin hyvällä matkalla suomalaisessa työelämässä, että paljon on tapahtunut sinäkin aikana, kun itse olen työelämätutkija ollut ja kehittäjä, ja meillä on käsitteitä kuvata sellaista voimavaralähtöisyyttä, mitä se tarkoittaa, meillä on paljon käytäntöjä. Se koko kulttuuri, keskustelukulttuuri on muuttunut, että niin kuin Kati sanoit, niin kyllähän meidän työpaikat voi olla hyvinkin eri pisteessä kaikenlaisten johtamis- ja toimintakäytäntöjen osalta, mutta koko ajan on niin kuin vaikeampi varmaan olla niin kuin tietämättä, että jos organisaatio tai johto toimii niin kuin jatkuvasti niin kuin hyvin autoritäärisesti tai käskyttävällä kontrollikulttuurimekanismeilla, niin kyllä on vaikea olla tänä päivänä tietämättä, että tämä ei oikeastaan ole sitä, mitä niin kuin johtamiset tänä päivänä nähdään tuloksekkaaksi toiminnaksi, mutta jostain eri syistä sitten ehkä mennään edelleen sillä polulla. Niin mutta näen, että tosi paljon hyvää on tapahtunut ja tulee tapahtua jatkossakin, että ja suomalaisessa työelämässä niin kuin lähtökohdat, kaikki luottamus ja osaaminen ja se motivaatiotila, se protestanttinen etiikkakin, joka siellä edelleen ohjaa, että me otetaan työ vakavasti, niin meillä on loistavat edellytykset tehdä entistä parempi työelämä. Mitä Kati nosti sieltä Risto jo? Tietyllä lailla myös joskus sit vähän pakkokin on paras muusa, että jos katsoo tätä työvoimapulatilannetta ja toisaalta työkyvyttömyysriskien kasvua nyt vaikka monessa kunta-alan tehtävässä, niin kyllähän tämä niin kun, meillä on vahvaa tutkimusnäyttöä siitä, että tämä niin kun mahdollisuudet vaikuttaa omaan työhön, kokemus siitä, että työllä on merkitystä ja mitä on juurikin sen johtajan yhteisohjautuvuuden ja valmentavan johtajuuden niin seurausvaikutuksia, että se työyhteisö on tämän enemmän niin kun voimavaroja luova ja voimaannuttava, hyvinvointia luova. Niin silloin niin kuin enemmän tilausta kuin koskaan. Me ei saada niin kuin millään tavalla riittämään ihmisiä vaikka hoiva-alalla tai opetusalalla tehtäviin, missä meillä tulee olla ihan akuutti työvoimapula seuraavan 10 vuoden aikana. Jos meillä ei muutu se työyhteisöjen laatu, sen työolosuhteiden laatu ja myös se johtaminen kehity. Joo, tuossa taisi Järvenpään yksi yksikkö mainita myös tämän rekrytoinnin, että sen pitää sen työkulttuuri muuttua, muuten ei saada ihmisiä kohta, niin kuin, varsinkaan niitä, joita haluttaisiin.
Mitä Risto? Mä jos kiteyttäisin sen sillä tavalla, että siinä johtamisessa ja on usein semmoista mekaanista ulottuvuutta, että tehdään näin tai noin tai tällä tavalla tai noin. Ja nyt kun tässä sitäkin puolta on tässä matkan varrella tullut harrastettua ja nyt on tämä, niin kuin tämä auringonlasku vauhdikkaasti lähestymässä, niin mä yhä enemmän ajattelen vaihtoehdoksi tälle sitä. Ja sen mä olen johtanut tästä palvelevasta johtamisesta, että voisiko sittenkin olla niin, että jos me johtamisessa keskittyisimme vahvistamaan ihmisten itsetuntoa ja itseymmärrystä ja antaisimme sitten heidän mennä siinä työssä niihin verkostoihin, raivaten vähän esteitä niihin rakenteisiin, ettei ne muodu esteeksi. Jotenkin musta tuntuu, että jos me vähän toisella tavalla käyttäytyisimme, me voisimme myös ehkä paremmin saada ihmisiä palvelukseemmekin. Mm-hmm. Ja ehkä pysymään ehkä kauemminkin. Mm-hmm. Joo, se on valtava vetovoimatekijä työpaikalle, jolla on hyvä maine, että on hyvä hengittäjä tehdä töitä ja porukka auttaa toinen toisiaan. Mm-hmm. Niin se on koko ajan tärkeämpi. Sanokaa, miten tämä tapahtuu? Miten me luodaan tällaisia työpaikkoja? Miten tapahtuu tätä, että porukka auttaa toisiaan? Miten, joka on äärettömän suomalainen kysymys kävi ilmi yhdessä meidän kyselyssä, vastuunotto ilman johtajaa. Niin kuin sanottu, Ollikin mainitsi sen, kun se työpaikan ovi sulkeutuu, niin niillä on perheitä, koteja, velkaa, puutarhoja, ja ne hoitaa näitä. Ei tavallaan niin kuin itseohjautuvuutta tai jopa sen oman yhteisön eteen toimimista ei puutu. Jostain syystä silloin, kun se työpaikan ovi menee kiinni. Mutta kun sit se on, niin kuin mahdollisuus on olemassa, tätä löytyy tällaisia työpaikkoja, jossa on tällaista, ja just ton tyyppistä, kun Risto kuvasit, niin miten tapahtuu siis vastuu ilman johtajaa? Miten te näette, että jos nyt mennään niin kuin askel eteenpäin, että ei mennä enää niin kuin siihen, että meillä on hyviä johtajia, jotka mahdollistavat tämän, vaan siellä on porukka, eli nyt mennään tähän kuitenkin tähän ilman pomoja. Miten tämä tapahtuu? Miten otetaan vastuuta ilman johtajaa? Mitä te ajattelette? Uskallisiko sanoa? Eräs yritysjohtaja pohti tätä samaa asiaa mulle näin kokemuksestaan. Hän sanoi, että kun tämän kysymyksen työväelle esittää, että mitäs jos te alkaisitte itseohjautuvaksi, niin se porukka kattelee mua niin kuin yököt aurinkoon. Että ne ei ota niin kuin tosissaan. Mikä sillä on? Onko sillä nyt joku vamma? Eli hän sanoi, että tämän kysymyksen esittämisen jälkeen edessä on eräänlainen niin kuin kuolon kuilu. Ja se tarkoittaa sitä, että hänen kokemuksen läpikäynyt, hänen tarvitsee sanoa se ja sitten mennä työhuoneeseensa ja odottaa. Ja vähän siitä, kuinka pitkä se vahva se komentokulttuuri siellä on ollut, niin sen kuolon kuipan syvyys tai pituus riippuu siitä. Mutta jossain vaiheessa hänen mukaansa nämä ihmiset huomaa, että ei se tuu sieltä kopista ja ala komentaa. Mutta työtkin täytyy tehdä. Mitenkäs me sitten tehdään? Joku siellä avaa suunsa ja hänen mukaansa tämä on paras hetki itseohjautuvuudelle. Joku avaa suunsa ja ihmiset alkavat tehdä. Mm-hmm. Hänen mukaansa me emme saa käskyttämällä ja kouluttamalla ihmisiä siihen, vaan heidän täytyy nähdä, että me johtajana emme tule ja ala määräämään. Sitten alkaa tapahtua ihan erilainen sosiaalinen dynamiikka siinä porukassa. Mitä Katja ja Jari? No, mä ajattelen niin, että se muutoshan ei voi odottaa, että se tapahtuu hetkessä. Että aina kun muutetaan tekemisen tapaa noin niin kuin perustavanlaatuisesti, niin muutetaan sitä ihmisten ajattelua ja uskomuksia. Ja myöskin niin kuin tässä hankkeessa ja siinä kirjassa, teidän tuottamassa kirjassa hyvin sanotaan, niin ei voi ajatella, että siirrytään hetkessä yhdestä ääripäästä niin kuin toiseen ääripäähän. Et jos on ollut kovin
hierarkinen organisaatiokulttuuri, niin et sä voi ajatella, että se seuraava askel on sitten se niinku totaalinen yhteisohjautuvuus. Et kyllä siinä on niinku jotain välisteppejä siitä valmentavasta johtajuudesta ja sitten siitä ennen pitkää, että et se ei tietenkään ehkä ihan kaikkialla, mutta uskon, että todella monissa tehtävässä se esihenkilötyö voi tulla niinku tarpeettomaksi tämmöisenä roolina, että jokaisella tiimillä olisi esihenkilö. Sitten se on niin kuin se leadership as a service ja tarpeen mukaan sinne voi tulla coachin, tarvitaan coachin rooliin jossain kohtaa ja aika monessa kohtaa yhteisö pystyy itse myöskin ongelman ratkaisua ja konfliktitilanteitakin tämmöisessä kypsässä yhteisohjautuvassa kulttuurissa, mutta voi olla, että ja varmasti tarvitaankin tämän tyyppiseen niin kuin konfliktitilanteiden ratkaisuun saatetaan vaatia sinne fasilitaattoria. Et mä näen, että se on semmoinen niin kuin pidempi prosessi, minä se pitää nähdä, eikä semmoinen, että sinänsä toi Riston kuvaama, että et heitetään tietyllä lailla siihen kuoppaan ja kyllä sieltä ryhmä aina niin kuin pääsee ylös, mutta että siinä saattaa tulla jonkunlaista vähän ikävämpää katkosta välillä siihen asiakkaan palvelemiseen ja sitähän me ei koskaan haluta. Joo, ehkä mä en sitä suosittele. Ja siinä puhutaan tästä Engelsin paussista, että jos me puretaan vanha systeemi, jolla me on totuttu toimii ja uusi ei vielä toimi, niin se väkisin niin kuin lupsahtaa hetkessä. Mitä Jari vielä? No Matti, kun sä sanoit, että mikä saa ihmiset ottaa vastuuta, jos se on johtamista, niin en mä sitä nyt niin murheellisesti näkisi, että ihmiset ottaa jopa vastuuta, vaikka olisi johtaja. Sä oot kyllä oikeassa tietysti. Joo, että suurin osa ottaa. Mm. Ja niin Matti, että kyllähän se semmoinen, se iso haaste, ja sitten ei pitäisi, että semmoista jakoa, että johtajat ja ne muut, niin pitäisi välttää myös tässä, ja siksi mä tykkään tästä jotenkin tästä yhteisöohjautuvuusajattelusta, ja ajattelen, että siihen kuuluu myös se johtaja, eri portaiden johtajia, ja että ei ne välttämättä katoa, ja että se, mikä on se haaste, on se aikapuute, että pitäisi olla aikaa keskustella ja miettiä yhdessä niitä asioita, ja kokeilla erilaisia, pitäisi olla paljon enemmän niin kuin sellaista kokeilumentaliteettia, että emme heti luovuta ja tosiaan ei annettaisi periksi, jos joku ei kärsimättömästi heti toimi. Mutta mä ajattelin, että ihan sellaista keskustelua, että mikä se on se fiksuin työjako meidän työyhteisössä kaiken kaikkiaan, mitkä on valtuuden ja vastuurajat. Että mä ainakin itse olen ihan kiitollinen, että mulla on ihan tarpeen kädet täynnä töitä, että mä olen iloinen, että mulla on myös pomoja työpaikalla, jotka hoitaa joitain sellaisia asioita, joita mun ei tarvitse hoitaa. Mm-hmm. Että mä en yhtään kaipaa sitä ja niin kuin varmaan moni samalla, että keskustellaan, että mitkä on ne rajat, vastuu ja valtuu, mikä on fiksuin tapa jakaa työt. Ja sitten tietysti ehkä sellainen fundamentaalisempi, että kuka saa käyttää järkeä meidän työpaikassa, kuka saa hyödyntää osaamista, järkeä ja tahtotiloja. Ja varmaan nykyään työpaikoissa suurimmassa osassa ajatellaan niin, että kaikkien järkeä ja viisautta tarvitaan, että me selvitään, mutta sitten ne käytännöt ei aina välttämättä tuekaan sitä. Ja sitten pitäisi tunnistaa vielä ne katvealueet, että jos me siirrytään tämmöiseen niin kuin enempi siihen niin kuin yhteisvastuiseen tai jopa yksilövastuiseen tekemiseen. Jos me muutetaan töiden organisoinnin tapaa, niin jääkö jotain sellaista katvealuetta, mistä just niin kuin joku kysyjäkin puhui, että jääkö, mitä se tarkoittaa mun jaksamiselle, hyvinvoinnille, jos mä joudun itse ottaa kaikesta vastuuta, niin meidän pitää miettiä, että kun me siirrytään kohti, jota me ajatellaan, että se on hyvää, niin onko kuitenkin siinä perinteisessä jotain sellaista hyvää, joka me kadotetaan, menetetään, jollei me olla tarkkoja, että meidän pitää myös niin kuin, ei keskittyä niin kuin yksulotteisesti jonkun asian, vaikka autonomian lisäämiseen, vaan miettiä se kokonaisuus, mitä muuta työntekijät tarvii, että ne selviää ja kukoistaa. Toi oli musta tärkeä, mitä Jari sanoi tuossa, että ei nähdä niin kuin dikotomisesti, että kaiken pitää muuttua, vaan nähdä, että mitkä asiat on, itse asiassa on meillä hyvin ja meidän vahvuuksia ja näkemällä ne ja sitten näkemällä se, että mitä asioita me halutaan muuttaa, mutta se tuntuu muuten ihmisestä usein aika kuormittavalta, jos ajatellaan, että kaiken pitää muuttua. Joo, ja ennen kaikkea siihen pitää kuitenkin kunnioittaa sitä historiaa ja nöyrtyä senkin edessä, että hei, meillä on toimittu pitkään hyvin. Meillä on hei yleisöltä jotain kysymyksiä, niin Marja tuo liittyy joukkoomme. Joo, tähän huippujengiin tälleen humpsahdan mukaan. Kiitos kiinnostavasta keskustelusta. Teiltä on tullut paljon kysymyksiä. Käydään niitä läpi niin paljon kuin vaan suinkin ehditään. Niin tuossa mainitsitte jo, että ei pidä ajatella, jos aletaan siellä työyhteisössä puhua yhteisohjautuvuudesta ja itseohjautuvuudesta, niin ei pidä lähteä siihen, että kaiken on muututtava heti. Niin täällä
meidän katsoja kysyy, että voisitteko kertoa muistakin sudenkuopista, joita kannattaisi välttää, jos tätä teemaa lähtee avaamaan siellä omassa organisaatiossa. Eli vähän tällaisia don'ts-listoja, että älä tee ainakaan näin. Älä oleta, että on yhteinen käsitys siitä, että mitä se itseohjautuvuus on, vaan niin kuin keskustele siitä, minkälaisia käsityksiä siitä on. Se olisi musta ainakin yksi. Miten sen voisi järjestää sen keskustelun, ikään kuin startata tämän? Tuleeko joku ihan käytännön vinkki? No itse asiassa tässä avauskeskustelussa niin Perttu ja Kati, kun keskusteli, niin siinähän Kati kertoi aika konkreettisestikin tämän. Kyllä. Eli ihan niin kuin, että ota se keskusteluareena ja kysy, että minkälaisia ajatuksia tämä herättää ja laita ne postit lapuilla seinälle. Ja musta se oli tosi hyvä ja esimerkki. Vähän niin kuin sanapilvityyppisesti, mitä me täälläkin käytettiin. Entä muita sudenkuoppia? No mä oon törmännyt yhteen sudenkuoppaan ja se luonnehdin sitä termillä, että voi kun menee niin helposti hernen nenä. Se tarkoittaa sitä, että meillä on historiaa takana ja kun minä sanon A ja B, niin se minun kuulijani tulkitsee sen C-ksi ja D-ksi ja silloin juuri on hernen nenässä. Eli mä sanoisin, että voi kun me voitaisiin toimia niin, että annettaisiin puhua ja yritettäisiin ymmärtää, mitä sillä A:lla ja B:llä tarkoittaa, ja emmekä hermostuisi heti ensisanomisesta. No, miten se tehdään? Onko professorilla vinkkiä? No, ihan kotiin viemiseksi voisi ottaa. Siihen joutunut koko työuraani, kun ne opiskelijat sanoivat, että ei toistakaan neuvosta mihinkään ollut, niin olisi mä voinut hermostua joka päivä. Eli se on sellaista niin kuin itse reflektoivaa. Se on sitä, pitäisi ajatella, että se ei ole henkilökohtaista, vaan ihmisillä on eri tapoja sanoa juttuja ja joskus se tapa on pikkasen persoonaan käyvä. Ja se vaan pitäisi ajatella, että ei se sillä sitten loppujen lopuksi se tarkoita mitään muuta kuin yrittää sanoa asiaansa. Eli jos yhtä tarvittaa, niin ei hernettä nenä. Eli voisiko tämä myös olla se osa sitä alkupuheenvuoroa, kun aletaan keskustella, mutta hei, koitetaan kuunnella toisiamme ja tässä on herne kielletty laittamasta sitä nenää. Ja tähän mä vielä lisäisin tämä, että jos me ei saada sanoa jotakin, niin me näytetään eleillä kritiikki. Me ollaan erittäin taitavia näyttää eleillä kritiikki. Ja nyt pitäisi hallita vähän se oma elekin tässä, että vaikka en sano mitään, niin mun persona välittää kuitenkin, että hullu ja puhut. Niin just jos on se tilanne, että on vaikka hyvin tämmöinen perinteinen autoritäärinen organisaatio, niin siellähän sit, kun se johtaja tulee niin kuin mainitseekin jonkun itseohjautuvuus, niin siellä on niin kuin tämän näköistä porukkaa. Mitä siinä tilanteessa pitää tehdä? Siinä on vaikea tehdä mitään. Entäs Jari, mitä ajatuksia? Tuossa mieleen, että henkilöstö on myös ehkä eri pisteessä ja vaiheessa ja kypsyystilassa tämänkin asian semmoisten muutosten suhteen, että kun me ollaan pietty näitä erilaisia työn tuunaamisen kehittämishankkeissa työpaikoissa, eli sitä, että ihmiset yhdessä funtsii omaa työtään ja lähtee aloitteellisesti tekemään sitä itselleen ja yhteisölle parempaa, niin vähän riippuu työyhteisöstä, että nappaako se niin kuin heti kiinni, että jes näin, vai että pitääkö sitä aika pitkäänkin ensin, niin kuin, että mitä se tarkoittaa kulttuurissa, jossa on totuttu, että odottaa, että mitä pomo sanoo, että mitä tehdään, että ei. Ja sitten niin kuin joka kerta on päädytty hirveisiin onnistumisen kokemuksiin, että kun ihmiset oikeasti alkaa kokea, että ahaa, meillä on lupa vähän niin kuin omistaa tätä omaa työtämme, että me pidetään huolta työn tavoitteista, mutta me haetaan ne parhaat, meidän mielestä parhaat keinot tehdä sitä työtä, niin siitä tulee aina jotain ekstraa ja enemmän, joka näyttää koituva työnantajankin hyväksi. Niin tämmöisiä asioita. Mutta sitten vielä niistä sudenkuopista, että tietysti kun miten se nyt se itseohjautuvuus ymmärretäänkin, niin kyllä se, että tärkeää on, että säilyy ne tukikäytännöt ja tukiverkostot, että työntekijä ei koe, että jää missään oloissa yksin, että se tietää, kehen ottaa yhteyttä, jos on pulassa. Ja parhaimmillaan ja tyypillisimmillään, että jos on sitä yhteisötason, niin siinä omassa ryhmässä löytyy, mikä sen parempaa tukea, mutta että semmoisten asioiden varmistaminen on niin kuin tosi tärkeää, ja vaikka aina sitten sanotaan, että no eihän se itseohjautuvuus tarkoita sitä, että
että niin kuin ihmiset jää niin kuin oma onnensa nojaan, mutta kyllä se niin kuin välillä ymmärretään silläkin tavoin, ja miten nyt milläkin työpaikoilla tätä hienoa asiaa niin kuin lähdetään viemään eteenpäin, niin se on minusta yksi tosi tärkeä näkökulma, että on ikään kuin se turva viedä itseään siihen suuntaan, että mä otan enemmän tilaa ja vastuuta ja vapautta oman työni suhteen. Ja toi on mulla jotenkin sellainen henkilökohtainen kokemus, kun niin tämä mitä sanot, että on joku tuki, niin mä kirjoitin tänne siis, että se yksi sudenkuoppa on se, että unohtuu nämä koti- tai tukiyhteisöt, tai mikä se onkaan, se sellainen kotitiimi. Mutta koska usein on kyse siitä, että lähdetään vaikka niitä perinteisiä yksiköitä tai tiimejä, niin jotenkin muokkaamaan uudestaan, että mennään siitä hallintokeskeisestä sinne asiakaskeskeiseen, joka voikin olla, että siellä on ihan eri tyypit. Mutta tällaisia, että sen koko organisaation ja sitten yksilöiden välillä on aina niin kuin tällaisia pieniä soluja, tiimejä, parvia, jotka voi olla vaihtuvia ja muuttuvia, mä voin olla useammassa, mutta tämä kuvio pitäisi olla jollain lailla selvä, jotta mä tiedän, kenen puoleen mä käännyn niin kuin asiakasongelmissa, työsisällön ongelmissa tai sitten mallin ongelmissa, kun mun tulee niitä kysymyksiä. Tämä tällainen, niin kuin, jolloin tullaan taas tähän, niin kuin, että se keskustelu, vuorovaikutus, niin kuin dialogi, että mun pitää löytyä se porukka, jonkunnäköinen oma porukka, joka voi olla vaihtuva ja toivottavasti se on vähän erilainen kuin ennen. Mutta jos tällaiset tukirakenteet häviää, niin että tämähän on, mitä kutsutaan tuolla sitten tutkimuspuolella, niin tällainen subunits, että et jonkunnäköinen tällainen järjestelmä, mutta ei taas niin kuin pelkästään stabiili ja aina sama, vaan että me voidaan vaihtaa niitä porukoita, me voidaan olla useammassa, mutta jotain tämmöistä välirakennetta me kaivataan siihen. Ja sitten vielä se, että jotenkin sen niin kuin johtajana oman haavoittuvuuden näyttäminen ja sen ääneen sanominen, että hei, mäkään en tiedä. Et sehän niinku auttaa muita myöskin heittäytymään ja ei tarvii niinku pelätä. Et pelko on suurin este sille, että tämä yhteisöohjautuvuus ei etenisi. Erittäin hyvin sanottu, ja se on sitä uuden ajan johtajuutta juuri, että johtajakin saa näyttää ikään kuin pehmeän kohtansa. Hei, sitten tuli kysymys tästä puhumisen kulttuurista, josta te kaikki paljon äsken keskustelitte. Puhumisen kulttuuri organisaatioissa on todella tärkeää, kuten asiantuntijat totesivat. Monissa työpaikoissa, erityisesti sote-puolella, olemme törmänneet ilmiöön, jossa henkilöstöllä on vaikeuksia löytää aikaa yhteiseen keskusteluun edes oman työn kehittämisestä. Miten tästä oravan pyörästä voisi päästä pois? Siitähän ei pääse muulla pois kuin ottaa se aika, ja se on tosi vaikeaa. Ei voi kehittää työyhteisöä, jos ei tavallaan ikinä pysähdytä. Ja tämä on se hankaluus, että sitä voi ajatella sen vanhan vitsin kautta, kun mies hakkaa kirveellä puuta ja viikkotolkulla ja koko ajan tulee vähemmän jälkeä ja kaveri tulee sanoa, että miksi et sä teroita sun kirvestä, niin toinen sanoo vaan, että kun en mä ehdi. Ja, niin kuin, mutta niinhän se vaan on, että se oikeasti, ja sitä pitäisi ryhtyä rakentaa, hakea jotenkin sitä, että miten meidän työpaikalla, jossa ihmiset tekee vuorotöitä ja koko ajan liian pieni niin kuin mitoitus muutenkin ja muuten, niin miten me luodaan semmoinen tila, että me vaikka joka toinen viikko 45 minuuttia puhutaankin ihan siitä, että miten meidän työt sujuu, mikä on onnistunut, mitä me voitaisiin tehdä ehkä vähän toisin, niin kuin sellaista todella arkisen tason yhteistä työreflektointia ja parantamista, ja sitten vähän sovitaan, että mitä tehdään ehkä vähän eri tavalla, ja sitten jatketaan hommia, mutta ei sitä oikeastaan voi niin kuin ratkoa muulla tavalla, että... Ja sehän on myös edellytys, kun me rinnastettiin siihen koti- ja arkielämään, niin silloin siellä toimii itseohjautuvuus, jos tuo just on olemassa. Että välillä juttelee niille perheenjäsenille. Eli ihan sama asia taas. Se isommassa kuvassa niin tämä ongelmahan selittyy sillä, että me katsotaan liikaa asioita tuon tehokkuuden näkökulmasta. Siis me organisoidumme tehokkuuden näkökulmasta. Ja silloin tullaan tähän, että kirvestä ei ehdi todella terottaa ja aika yhteiselle puheelle katoaa, ja jos sen haluaa, siinä tilanteessa on melkein pakolla otettava. Mutta onhan meillä toinenkin tapa katsoa tätä putiikkiamme. Sitä kutsutaan tämmöiseksi säilymismalliksi, eli se säilymismalli pakottaa kysymään, että millaisten ehtojen tarvitsee olla voimassa, että me saamme halutun tuloksen? Se on eri kysymys kuin se, miten me saamme mahdollisimman paljon tehokkaasti aikaiseksi.
Ja todennäköisesti ne putiikit, jotka tätä säilymismallia vievät eteenpäin, niin ne ovat tehokkaampia loppujen lopuksi kuin nämä suoraan tehokkuuteen pyrkivät yhteisöt. Mutta tämän oivaltaminen vaatii johtajilta jotakin. Ja se ei välttämättä aukea sillä, että joku työntekijä kiinnostuu siitä, vaan kyllä siitä pitäisi sitten kiinnostua johtajienkin, että se asetelma niin kuin muuttuu toisenlaiseksi. Mun tekisi mieli ihan kertoa yksi esimerkki. Saako kertoa? Onko aikaa? Nyt alkaa olemaan kello aika lähellä. Kolme valitettavasti. Mä juuri tuolla kyselin, niin, että saadaanko kyllä mennä 5 minuuttia yli. Saadaan mennä. Ihanaa, koska mulla on tullut niin hyviä kysymyksiä teiltä. Haluatteko niin vielä jatkaa tähän, että miten saataisiin puhumisen kulttuuri toimimaan? Niin, ihmiset ja yhteisöt onnistuu, jos ne varaa aikaa myöskin niin kuin tärkeille, ei-akuuteille asioille. Ja tämä, jos mikä, tämä niin kuin yhteinen keskustelu työstä on sellainen. Mm. Juuri näin. Hei, täällä myös mietittiin sitä, että jos työntekijöiden erilaisuus pitää ottaa huomioon, kun vaihdetaan johtamistapaa. Osa sopeutuu nopeasti valmentavaan yhteisöohjautuvuuteen, mutta osa hämmentyy täysin, kun pitäisi itse ratkaista haasteita. Osa jää odottamaan, että pomo kertoo, mitä pitää tehdä. Niin tästä Risto jo puhuitkin, että on näitä hyvin erilaisia hahmoja, joita pitäisi hyödyntää tässä prosessissa. Niin haluatteko vielä kommentoida tähän? Kun sen oltiin esillä, niin lyhyesti kommentoin. Silloin täytyy johtajan ymmärtää, että noita ihmisiä tarvitsee jeesata, ja sittenhän sitten jeesaa, mutta ei me jeesaa niitä, joilla muutenkin se puuha sujuu. Niin just. Mutta se on se johtajan ymmärryksestä silloin kiinni. Ja pitää sietää myös sitä niin kuin eri tahtisuutta niin tässä kohtaa, eikä odottaa, että kaikki pystyy etenemään ihan niin kuin samaa vauhtia. Ja toisaalta sitten boostataan niiden ihmisten minä pystyvyyttä ja rohkaista ja ehkä sitten jossain kohtaa vähän tuupatakin ja poistuu itse taka-alalle ja antaa aikaa ihmiselle. Ja ehkä tuohon vielä laittaisin, että koskee myös johtajia, sellaista itsearmeliaisuutta ja työyhteisöarmeliaisuutta, että kun johtajilta odotetaan nyt, että se on tarkoituksen ja vision kirkastamista ja muuta, niin mitä hittoa se on jokapäiväisessä työssä. Niin että sekään ei ole välttämättä itsestäänselvää. Sekin voi vaatia niin kuin aikaa, että johtaja mieltää sen, että ahaa, se on tämmöisiä asioita. Mä oon vuorovaikutuksessa, mä keskustelen, kuuntelen. Ja juuri toi, mitä Kati sanoi, että kun johtaja tulee sen niin kuin visio PowerPointinsa kanssa, niin sitten se, että hei, että mäkään en ihan hahmota, mitä kaikkea tämä on. Keskustellaan ja sitten ne postit laput seinälle. Ja jos mä tuohon vielä sanon, tämä on tyypillinen kysymys, tämä on hyvä kysymys, että ovatko kaikki valmiita itse- ja yhteisöohjautuvuuteen? Tietysti on hyvä kysymys. Sopiiko se kaikille? Mun mielestä rehellinen vastaus on, että ei. Mutta mä jatkasin tästä aina sen ironisen jatkon. Sopiiko hierarkia kaikille? Ei, koska ei ole yhtä mallia, joka sopii aina kaikille heti juuri näin. Mutta jostain syystä tätä kysymystä, että sopiiko hierarkia kaikille, me emme kysy koskaan. Me kysytään aina silloin, kun tulee nämä vaihtoehtoiset toimintamallit puheeseen. Me ruvetaan kyselemään sitä ja tätä, ja ne on hyviä kysymyksiä. Mutta on tavallaan niinku mielenkiintoista nähdä, että me otetaan hierarkia niin annettuna, että se on tämä meillä luonnollinen tapa, että meidän ei tarvitse kysyä, soveltuvatko kaikki tähän johtajakeskeiseen malliin, vaan me oletamme, että ihminen sopeutuu ja soveltuu siihen. Musta tämä on se dramaattinen väärin ymmärrys ihmiskuvassa, joka meillä on tällä hetkellä niin kuin vallalla. Että oikeasti meidän ihmiskuva voisi olla laajempi, mutta juuri tämän tyyppinen kysymys, ja se on hyvä kysymys. Ja ennen kaikkea siis just näin, että sitten meidän pitää ruveta katsoa, että minkälaisia yhteisöjä me rakennetaan. Mutta miksi tätä ei kysytä hierarkiasta? Hei, sydämellinen kiitos teille, arvoisat keskustelijat. Tätä voisi jatkaa vaikka huomiseen asti, niin kiinnostavia havaintoja, asiantuntijuutta. Ja kiitos teille kaikille. Kiitos kysymyksistä, kiitos mukanaolosta. Meillä oli tässä live-lähetyksessä jopa 250 katsojaa, ja tästä myös tallenne tulee olemaan katsottavissa. Kiitoksia kaikille. Muistakaa ladata e-kirja.
ihmisen kokoinen itseohjautuvuus, pieni kirja johtajuudesta ja uusista organisoitumisen tavoista. Se on siis aivan maksuton ja linkki tuohon lataukseen löytyy tietenkin chatista. Mä toivon sydämestäni, että itseohjautuvuus ja yhteisöohjautuvuus toimii teidän organisaatiossanne tulevaisuudessa vielä paremmin. Toivottavasti saitte uusia ajatuksia ja ainakin sen yhden uuden oivalluksen tästä päivästä minä ainakin sain. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää kevään jatkoa.